Tervetuloa Kainuun elintarvikepäivään. Mä toivotan teitä tervetulleeksi MTK Pohjois-Suomen maaseutuharvahankkeen puolesta sekä Arktiset aromit ry:n Kainuun luonnontuotealan kehittämishankkeen puolesta, jota itse edustan. Mä olen Elina Nihtilä ja maaseutuharvahankkeesta täällä on Heidi Kumpula MTK Pohjois-Suomesta. Oikeastaan tosi mukava näin tammikuun alkupuolilla kokoontua ruoan ääreen ja ruoka-asioista keskustelemaan. Ruoka ja elintarvikkeet kiinnostavat ja koskettavat meitä kaikkia todellakin. Ja se riippumatta siitä, että työskennellemmekö alkutuotannon parissa, kaupan parissa, jalostuksen, tuotekehityksen, teollisuuden, olemmeko ruoka- ja ruoantuotanto- ja ravintolapalvelualalla vai olemmeko tekemässä markkinointia, myyntiä, opetusta tai neuvontaa. Sen lisäksi, että elintarviketoimiala työllistää Suomessa jollain lailla laskien noin 400 000 ihmistä. Se on aika iso määrä ja se tarkoittaa, että meillä on hurja määrä kollegoja tällä tosi tärkeällä alalla. Yhteistä tietysti meille kaikille on myöskin se, että hyvä ruoka maistuu meistä ihan jokaiselle. Ja se on helppoa Suomessa, koska suomalainen ruoka on maailman parasta. Ja mä toivoisin, että tämän päivän jälkeen me osataan markkinoida ja myydä vieläkin paremmin, koska nyt on tosissaan luvassa uskomattoman iso määrä vinkkejä siitä, miten kannattaa tehdä ja miten ruoka saadaan maistumaan ja myymään eri puolilla maailmaa sekä kotimaassa ja täällä Kainuussa. Meillä on myös luvassa jonkin verran sellaisia esimerkkejä, mitä sitten ei kannata tehdä, ja siitä on hyvä ottaa mallia. Mutta suomalainenhan nyt tietenkin on sellainen, että kokeilee mielellään itse sitten kaikki ensiksi. Mutta se, mitä mä olen sitä mieltä, että kaikista tärkeintä on se, että on toiminta. Ja toiminnassa on se hyvä puoli, että aina mennään eteenpäin. Ja niin eteenpäin täytyy mennä myöskin tämä tilaisuus. Ja sen takia pyydänkin heti tähän alkuun ensimmäisen alustusvuoron, jonka tulee pitämään kauppias Mika Timonen K-City Market Eastonista Helsingistä. Ole hyvä. Kiitoksia. Joo, Timosen Mika ja olen ollut päivittäistavarakauppiaana 22 vuotta. Aloitin 1995 vuonna kauppiaana Kuhmosta. Olen Kainuusta kotoisin itse ja sitten Kainuun ja Pohjanmaan kautta sitten päädyin tuonne Helsinkiin. Ja siellä on City Market-kauppiaana, olen toiminut 15 vuotta ja sitten on tämä mun lopputyö tässä, että mun vaimoni ja mun lopputyö niin sanotusti. Eli Itäkeskuksessa oleva Itäkeskuksen City Market korvattiin uudella kaupalla, eli tällaisella Eastonin City Marketilla. Ja siitä mä sain olla ihan alusta asti itse tekemässä sitä työtä ihan pohjasta ja kaikesta, mitä siihen kaupan rakentamiseen kuuluukin. Kaikkeen kauppaan kuuluu se, että siinä pitää olla suunnitelma, niin kuin teilläkin yrittäjillä, kollegoilla on suunnitelma. Ja mullakin oli suunnitelma siinä sillä tavalla, että me jaettiin se kauppa kolmeen kohtaan, eli meillä on laatua. Ja sitten meillä on valikoimaa ja meillä on hintaa. Siitä hurjaa nämä kuluttajat ovat olleet viime vuosina, että aikaisemmin puhuttiin vaan pelkästään hinnassa, mutta sellaisia ilmiöitä hybridikuluttamisesta siitä, jossakin tuoteryhmässä se halmi vaan vaihtoehdon, mutta sitten voi olla näin, että se pastakastike tai sitten se hillo tai se joku muu osa-alue siellä, mikä siihen ruokakokonaisuuteen liittyy, niin sitten siinä ei katsota hintaa, vaan siitä katsotaan pelkästään laatua. Ja musta on hieno asia ollut viime vuosina, että me kauppiana ollaan voitu niin kuin tuoda sitten suomalaisia pientoimittajia ja erilaisia toimijoita sitten sinne erille. Mutta myöskin ruokatrendit on ollut sellaisia asioita, mitkä on noussut. Joku muistaa tämän hypetyksen tästä viime vuosina, puhuttiin tästä karppaamisesta, se tuli ja meni, leipää ei kukaan syönyt, leipomot oli hyvin, hyvin ongelmissa tuolla pääkaupunkiseudulla, varsinkin isot leipomot. Nyt puhuttiin vegestä, vege tuli tosi nopeasti, ihmiset on hyvin innovatiivisia ja viimeisin, mikä tässä nyt meilläkin oltiin uutisissa siinä, niin meillä tämä Fazerin oma leipomo, niin he näitä sirkkaleipiä lanseerasivat ja muuta. Trendejä tulee, trendejä menee ja kuolleista ilmoitetaan. Ja se on vähän kaikkien tuotteiden kohdalla sama asia, eli se tarkoittaa sitä, että ne tuotteet tulee nopeasti, ne saa sen tuulen siitä niin sanotusti alle, ja jos media kiinnostuu siitä ja miten kukin meistä saa itse sitten
saatte yrittäjänä sille sitä nostetta sille alle, niin se voi olla, että se on pitkälentoinen tai sitten se on lyhytlentoinen. Mutta niitä tulee, ennen niitä tuli isoina massoina, nyt ne tulee sellaisina pieninä osa-alueina hyvin nopeasti. Joskus ne jää elämään, joskus ne ei jää elämään. Seuraavana kertoisin sitten vähän, että jokaisella kaupalla on liikeidea ja niin kuin tuossa kerroin teille äsken, mutta myöskin meidän kaupalla, jokaisella teidän yrityksellä ne on taseen tärkeimpiä arvoja ja meidän, tai arvokkaimpia arvoja siellä. Meidän yksi taseen tärkeimpiä arvoja on olemassa henkilökunta ja niiden osaaminen. Ja tässä on nyt muutamia sellaisia erikoisia osa-alueita, missä me pystytään erottumaan kilpailijasta. Ja tässä on kotikeittiön hoitaja Johanna Beem. Hän on meillä yli 12 vuotta tehnyt töitä. Ja hän on ideoinut sinne erilaisia patonkia ja kolmioleipiä ja muita. Ja hän on hyvin semmoinen innovatiivinen, käy kaiken maailman kastroja ja muilla messuilla ja hakee sieltä erilaisia trendejä ja tuulia, matkustelee. Ja hän sitten itse niitä aina kokeilee ja oman tuotekehityksensä kautta sitten siellä pyörittää niitä sitten maistottaa lähinnä asiakkaille ensin. Eikö tämä lähtenyt menemään eteenpäin? Seuraava dia, ei muistiinpa. Näin. Sitten hän on Polina Chaguilina. Hän on kalaosastohoitaja. Vastaa noin yli 2 miljoonasta eurosta myyntiä siinä ja 6 henkeä on tiimissä. Ja hän loihtii sinne erilaisia puolivalmisteita ja salaatteja ja mustikkakraaveja ja kaikenlaisia muita mukavuuksia. Mutta myöskin sitten ostaa venäjäksi ja suomeksi ja ruotsiksi Pohjoismaista tästä näin Tukkureilta erilaisia äyriäisiä meille sinne. Ja lähempää, mistä voi niin kuin kalaa tullakaan, niin sitten suoraan kalastajilta, vuosaarelaisia kalastajia, vanhempia, jotka sitten tuo meille katoava luonnonvara, tosin nämä kalastajat nykyään, harmi vaan sinänsä, niin heiltä ostetaan sitten suoraan kanssa kaloja meillä siellä. Matti Vas hoitaa meillä lihaosastoa, siinä on noin 15-20 ihmistä töissä ja erikoisuutena voidaan sanoa Boskordin kartanon luomusaroleita. Sitä myydään muutamassa kaupassa vaan pääkaupungin seudulla ja sekin on sellainen oma kokonaisuutensa, sillä on kuluttajakuntaa ja sen eteen on tehty töitä sitten niin sanotusti. Tämä viljelijä on itse tullut meille kertomaan reseptiikan ja muun kautta sitten sinne ja tuonut tutuksi sen tuotteen siellä myymälässä. Kun asiakas tulee sinne osastolle, niin se kattelee ensin silmäilee ja sillä voi ostoslistalla olla jotakin, mutta sitten ehkä hän muistaa siinä vaiheessa, että hei, mä maistoin sitä pihviä. Otanko minä sen takuumurean atrian sieltä vai menenkö minä lihatiskille vai otanko minä tämän pakattuna tämän Boskordin kartanon. Mutta sitten sieltä myöskin samassa ruokasinfoniassa siellä taistellaan sitten kotimaisten broilereiden ja ankarintojen ja suomalaisen poron ja muun kanssa. Että mä näkisin itse sen isona kuvana näin, että me kauppahan ollaan jakelukanava. Me ollaan näyteikkuna. Asiakkaat päättää, missä kaupassa ne haluaa asioida. Me ollaan vähän puun ja kuoren välissä siinä asiassa sen suhteen, että me annetaan aina mahdollisuuksia. K-kaupat voi antaa ja K-kauppiat voi antaa mahdollisuuksia pientuottajille, mutta myöskin näille uusille tuotoksille. Asiakkaat päättää siellä myymälässä. Ne tekee ja ne äänestää jaloillaan, tuleeko ne meidän kauppaan, riittääkö ne palvelut, riittääkö ne valikoimat. Ja sitten ne itse tekevät sen päätöksen siinä, mikä tuote on muistijäljessä heille ollut tai mikä on mediassa ollut esillä. Sitten seuraavana siinä on Natalia Kornikova, joka hoitaa hedelmiä ja vihanneksia. Viime vuonna meidän heviosasto voitti kaikkien Hypermarket-sarjassa vuoden parasta heviä. Ei tosin tässä kaupassa, vaan aikaisemmassa. Mutta hän on hoitanut meillä, on ollut 17 vuotta talossa töissä ja lähempää ei perunaa tule kuin Vuosaaresta, josta on vähän vajaa 4 kilometriä meille matkaa. Niin hullulta se kuulostaa, että puhutaan lähiruuasta, sen käsite on ilmeisesti 100 kilometriä ja mä oon aina ärsyyntynyt vähän itse siitä, että mun mielestä ei mennä niin pienellä sektorilla täällä maalla, se on vähän helpompaa sen takia, kun teitä toimijoita on enemmän ja lähiruuasta voidaan puhua, mutta helsinkiläisenä kauppiana, niin meillä ei oikein mitään muuta ole kuin siinä lähimpänä Vaaralan tehdas, joka sitä
ruispuikulaa meille tuottaa tai lähimpänä, mikä meillä on se oma leipomo. Mutta todellakin tulee myös paprikoita ja kurkkuja ja muita. Et kuluttajat haluavat erilaisia vaihtoehtoja ja maussa se piilee se merkitys, mutta myöskin siinä tarinassa tai sitten siinä kokonaisuudessa, miten ne itse kokee se. Sitten kaikki tämä, mistä tämä alkoi silloin aikanaan, muutama vuosi sitten, kun Kajaanista otettiin minun yhteyttä ja puhuttiin, että voisimme kannata kainuulaisia tuotteita ottaa sinne myyntiin, ja tehtiin semmoinen Kainuun pääty sitten sinne, lähdimme tekemään sen projektin, joka siinä vanhassa kaupassa teimme sen yhden päädyn ja etsimme näitä kainuulaisia tuotteita yhdessä teidän projektivetäjien kanssa. Ja sitten siitä, kun tätä uutta kauppaa ruvettiin rakentamaan, niin osastopäällikkönä Teija Lotvonen on siellä ja hän sanoi mulle näin, että hän oli aikaisemmin sitä mieltä, että nämä on vähän Jumalan mieliharmi tällainen, että otetaan tämmöisiä pieniä toimittajia meille sinne, että kun hän on tottunut isoilla volumeilla pelaamaan ja sen verran volumista voi sanoa, että hänellä on hän hoitaa 20 miljoonaa euroa myyntiä siellä ja tuotteita hänellä on noin 20 000, kun koko kaupassa oli 30 000 tuotetta nimikettä. Ja nyt kun me ruvettiin tätä uutta kauppaa suunnittelemaan, niin hänen tahtotilansa oli sitten tällainen, että tehdään sellainen välikäytävä sinne kauppaan ja tehdään sinne semmoinen ruokasinfonia. Eli tehdään maakuntien päätyjä, eli otettiin 50 pientoimittajaa Suomesta, 5 eri maakunnasta, jossa on myöskin Kainuu ja Oulu siinä edustettuna. Kainuulaisia pientoimittajia, täälläkin on salissa ihmisiä, keneltä me on tilattu tuotteita, mutta myöskin muualta. Ja sitten hän teki töitä 4-5 kuukautta yhdessä Marttojen ja Hyvää Suomesta ry:n kanssa, ja etsittiin nämä 50 pientä toimittajaa sitten sinne niihin päätyihin. Vastapäätä sitten siinä on meillä, siellä on Espanjaa, Aasiaa, Italiaa ja Jenkkiä ja Kreikkaa. Ja sitten meillä on myöskin tällainen pienpanimoista ja maailman ja eurooppalaisista panimoista, mistä on nyt sitten tästä osastosta kanssa kuva. Mennään sitten siinä asia ytimeen. Tämä oli vähän semmoinen johdattelu siihen, että mistä nämä kokonaisuudet tulee. Tässä on, meillä on Lappi pääty siinä esimerkkinä. Aiheen agenda oli, minkä te minulle annettiin tai oli löydetty jostakin, ne onnistumisia ja epäonnistumisia. Mulla ei ole sitä tietoa, missä voidaan onnistua, ei epäonnistua. Ne on havaintoja ja jokainen, en tunne teidän liiketoimintamallianne enkä toimittajan tuotteitakaan kaikkia, mutta jos sanotaanko näin, että se mitä kauppa haluaisi, tai mä puhun ehkä isompien volyymien kuluttajien näkökulmasta siitä, millä on niin kuin ehkä merkitystä sitten, jos numeraalisesti katsotaan, mutta onneksi kaikkea ei voida merkitä numeroina. Normaalisti päivittäistavarakaupassa, niin siellä on hyvin paljon bränditoimijoita ja on monikansallisia toimijoita ja ne ostavat päätyjä ja tehdään kaikenlaista kaupankäyntiä heidän kanssaan siinä ja se perustuu siihen, että volyymiostamiseen ja kun ostetaan enemmän, niin maksetaan vähemmän ja mitä enemmän myydään, niin kaikki win-win voittaa siinä tilanteessa. Mä en näinkin pitkän urani aikana, niin mä en ole koskaan lähtenyt mihinkään tällaiseen bisnesenkeliyteen tai muuhun. Ja sit mä ajattelin, että tehdään näistä päädyistä niin sanotusti sillä tavalla, että tämä oli mun bisnesenkeliteko tavallaan siinä, että mä halusin tehdä siitä sellaisen, en kansallisteon, vaan sen, että kunnioitan suomalaisia pientoimittajia, kunnioitan suomalaista ruokaa niin paljon, että mä ajattelin, että me ruvettiin vaan etsimään niitä pientoimittajia ja tuotteita, mitkä sopii tähän meidän normaaliin valikoimaan sinne ja tuotiin ne todella laadukkaalle paikoille, melkeinpä kaupan parhaille paikoille sinne. Tämä katu, mä olisin voinut sen myydä Kokikselle Meiralle tai jollekin muulle siinä, mutta ei tehty sitä. Siinä uhrattiin vähän rahaa ja jollakinhan tämä kauppakin pitäisi maksaa, kuluttajahan sen loppukädessä maksaa, mutta tehtiin tällaiset erikoisimmat hyllynpäädyt, pyöreän muotoiset ja meillä on ESL-hintalaput näkyy, eli elektroniset hintalaput näkyy siinä. Ja mä näin sen näin, että Marja toi esimerkkinä näitä mehutoimittajia ja hillotoimittajia on tosi paljon, mutta meidän piti löytää sitten tavallaan näiden hillotoimittajien joukosta
Suomesta pientoimittajia, jotka eroaa jollakin tavalla jotenkin siitä normaaliudesta, siitä Tronningholmin hillosta ja siitä englantilaisesta Baxtersin hillosta ja kaikesta muusta. Ja sieltä me lähdettiin sitten hakemaan niitä teidän kanssa. 4-5 kuukautta tehtiin töitä, josta löydettiin näitä. Se, mikä näistä viidestä päädystä tavallaan, tässä on muutamia esimerkkejä näistä päädystä nyt, niin mun mielestä laitoin tämän, halusin tämän Lappipäädyn laittaa esille siinä, koska se matkailu ehkä näkyy sitten siinä aika pitkälle. Siinä muodossaan mun mielestä, että ne on aika hyvin brändännyt ne tuotteensa sillä tavalla, että siinä on siihen ulkoasuun kiinnitetty huomiota, siinä on vähän tuotteella on tarina ja ottamatta makuun tai muuhun niin kuin enemmän kantaa. Meillä on näitä korvatunturin tuotteita, mitä ei myydä kuin Rovaniemen lentokentällä ja taitaa olla Helsinki-Vantaan lentokentällä, niin otettiin yhteyttä heihin ja he sitten antavat meille niitä tuotteita ensin näytteeksi ja näin poispäin ja sitten me hinnoiteltiin ja laitettiin ne tänne esille. Mä oon itse tämän teidän kanssa, ennen kuin tämä kauppa avattiin, niin nämä kaikki päädyt tehtiin silloin. Mutta täällä on Anneli Yrtit esimerkkinä noista marmelaadeista. Siellä on hyvin erilaisia marmelaadin, noin pienet pussit, mitkä tuossa on noin, niin mä katsoin nyt 2 kuukauden aikana, niin niitä oli myyty melkein 200 pussia. Mun mielestä se on ihan hyvä määrä sinänsä siihen määrään, jos meillä on niin kun asiakkuuksia käynyt siellä vähän vajaa 500 000 nyt. Jos mä heitän siihen, että eihän se siihen määrään, jos Saronia myydään 23 000 kiloa samaan aikaan. Mutta se, että musta se oli huomioita vaan sen suhteen, että niitä myytiin sen verran, ihmiset löysi ne. Sitten tässä on sitä Kainuun päätyä, siellä on mehuja, vuokatin viiniä siellä löytyy ja itse omia suosikkeja on nämä nokkoset siellä, koska mun mielestä nämä luonnonyrtit tavallaan on sellainen asia, mikä on semmoista eksotiikkaa ja ehkä voisi olla vientituotteitakin sitten tulevaisuudessa meiltä täältä Suomesta eteenpäin. Sitä ei niinkään ehkä pohjoismaista muista löydy samanlaisia kokonaisuuksia meillä, mitä voitaisiin viedä kahvia. Siellä on toripoliisikahvia ja muuta löytyy, mutta sanotaanko näin, että mun mielestä myöskin nuo Kaisan kotileipomon, nuo tikut siinä, niin ne oli aika huomioon herättävästi niin kuin myynnillisesti päässeet eteenpäin tai myyneet hyvin siellä. Sitten yksi näistä päädyistä on myös Savo-pääty, jossa on kuusenkerkkä kuusenkerkkä, mitähän se oli? Se oli jotain kuohuviinin tyylistä tämä yläosa, mutta noista, tuossa on hyvä, minkä takia tämän kuvan halusin, niin noin nekut on sellainen hauskuus siinä, että mun mielestä ne on semmoisia vanhanaikaisia nekkuja, jotka on käsin tehty siihen, mitä joku, mä en ole itse koskaan torilta saanut niitä kyllä lapsuudessa ostettua, mutta semmoisia, mitä varmaan silloin vanhaa aikaa myytiin kaupoissa. Siinä on tuotepaketti, mutta myöskin sitten se kokonaisuus, sellainen, joka on houkutellut ihmisiä, joka on tavallaan ihastuttanut. Sitten mennään vähän alemmasta tästä hyllystä, muistaakseni oliko se tässä vain, niin on hamppusuklaata ja käsin tehtynä ja muuten. Mutta tässä on myöskin Heikkilän tilan noita luonnonyrttejä ja mausteita, mistä on erilaisia mausteita tehneet itse sieltä. He on niin menneet omien lapsiensa mukaan sitten nämä mausteet. Ja tästä samaista hyllystä tulee itselleni tuotteesta mieleen näitä enemmän näistä säilykkeinä olevia. Sitten tässä on Varsinais-Suomea, siinä on Poria ja tässä on ne hamppusuklaat, mutta tässä on tällaisia erilaisia luomuina tuotettuja jauhoja. Ja nämä jauhot mä katsoin niiden pussien määrät, mitä niitä oli, niitäkin oli myyty yli 200. Pelkästään se, että tämä pääty on olemassa, tai vastaavasti, että ne tuodaan ne tuotteet sinne, niin sehän ei takaa sitä nykyään kuluttajalle, että kuluttajat on kiinnostuneita niistä. Mä kerron teille kohta siitä, millä tavalla ehkä itse näkisin sen, että voitaisiin tehdä töitä yhdessä teidän kanssa se eteen. Mutta meillä on myöskin sitten yksi pääty on Meiraa ja meillä on Vallilaan 10 kilometriä. Siinähän on meidän kahvipaahtimo meillä siinä. Et toi on aika lähellä olevaa, mutta samoin kuin sitten Vuosaaressa on Paulikinkin kahvila. Toi kahvipaahtimo.
vastapäätä sitten näette tässä näitä Italia kautta sitten Espanjaa ja muita päätyjä. Seuraavana mä kysyisin meiltä kaikilta, mä oon tuosta Vitostietä joskus äänyt, kun mä sen Kuusamoon on mennyt, niin voiko maaseutua ei voi tuoda? Elävää maaseutua ei voi tuoda, voiko sitä tuoda? Mun mielestä itse siellä pääkaupunkiseudulla asuneena ihmisenä, niin ihmiset on vieraantunut hyvin paljon sitä maaseudusta, ei ne tiedä mitä lehmä, mistä se maito tulee ja mikä se lehmä oikeasti ja mikä hevonen ja muukaan on. Ne käy ehkä niitä apinoita katsomassa siellä Korkeasaaressa silloin, kun ne sieltä omasta apinalinnastaan tulee ehkä esille ja muuten. Mä näen sen näin, että ihmiset rakastaa niitä tarinoita. Mä näen sen näin, että teidän pitää itse tulla vähän kertomaan niille sillä omalla murteellanne ja omalla innollanne ja sillä sydämen palollanne. Mikä kenelläkin meillä on sitä työtämme kohtaan. Se on se tarina, mikä niille ihmisille jää muistijäljeksi. Ja se on se tarina, millä ne päätökset tulee sitten siellä, kun ne ihmiset harhailee siellä hyllyjen välissä. Tietokirjailija Merja Kosken kanssa tehtiin tällainen maakuntien pientuottaja päivä perjantaina 1.12. ja lauantaina 2.12. Mä en saa mieleeni, oliko teistä joku esittelemässä. Me kysyttiin ja lähetettiin teille kaikille näille pientoimittajille, ketkä meillä on tuolla kaupalla esillä, niin heille lähetettiin, että jos he voisi tulla tekemään. Mä pyysin sitten jotakin apua näiltä toimittajilta ja että tulkaa näinä päivinä meille esittelemään niitä tuotteita, ja se oli mun mielestä aika sillä tavalla sukseen sen suhteen, että siellä oli, me saatiin yli 25 erilaista pientoimittajaa esittelemään, mutta myöskin sellaisia, mitä meillä ei ollut sillä hetkellä, jotain Viipurin rinkeleitä ja muita. Ja se oli sellainen, että sinne tuli Helsingin kaupungin apulaispormestaria ja muita puhumaan, mutta myöskin sitten tämän tilaisuuden sitten otin vetämään tämän Merja Kosken, joka on tehnyt kaksi kirjaa. Lähiruuasta ja sitten luomuruuasta. Ja me jaettiin niitä kirjoja sitten samaisena päivänä. Hän on tehnyt aikaisemmin tällaisia lähiruokapäiviä. Mä laajensin sitä keskustelua niin kuin pientoimittaja näkökulmasta siinä. Ja mun mielestä se oli sellainen, että ihmiset sitä kautta, kun tämä tehtiin ennen joulua, niin mun mielestä sitten mä kuulin siitä. Se oli ainut kiitos, minkä mä sain kuulla muutamalta asiakkaalta sen jälkeen. Että toi hieno toi teidän katu. Että nyt he tietää, että eihän ole edes huomannut, että sellainen on olemassa. Ihmiset on aika sokeita nykyään, on niin paljon ympärillä olevaa virikettä, siellä kaupassa varsinkin. Ja ihmiset tulee väsyneenä, ihmiset tulee, ei kaikki rakasta sitä ruoanlaittoa, tulee eri ajankohtaa lauantaisiin, sunnuntaisiin, niillä on ehkä enemmän aikaa siihen. Mutta ne tuotteet taistelee siellä kaikkien näiden maailman brändiä ja näiden isojen markkinakoneistojen tekeleiden kanssa sitten ne teidän tuotteet, jonka takia ne ihmiset tarvitsee sen tarinan ja kasvun sille yritykselle. Samalla tavalla kuin minä itse K-kauppiana joudun ja annan omat kasvuni sille yritykselle. Samalla tavalla kaikki teidän tuotteenne tarvitsee ne kasvot sille teidän tuotteelle. Se mitä siitä niin kuin tavallaan on jäänyt sitten käteen, niin voin sanoa, että me on myyty niitä tuotteita siitä 1545 kappaletta kahdessa kuukaudessa. No heitetään johonkin muuhun kategoriaan siellä. Se on, ei sovi 10 myydymmän listalle meidän kaupassa, mutta mä näen sen näin, että sillä on semmoinen tietynlainen valintaperuste sille kuluttajalle siinä vaiheessa. Me voidaan erottua kilpailijasta, me voidaan myöskin antaa niille asiakkaille niitä elämyksiä. Tästä eteenpäin, miten tämä tarina meillä jatkuu näissä päädyissä, niin se jatkuu sitten sillä tavalla, että me ruvetaan katsomaan, ne tuotteet on lähtenyt nyt sitä tarinaa kertomaan niille asiakkaille, ja asiakkaat puhuu toisille, että tämä ja tämä tuote oli sellainen, olisi sitten se puuro, jota maistatettiin silloin siitä niistä luomuohrajauhoista ja näistä muista jauhoista, tai olisi se nekku, tai olisi se joku Anneli Yrttien tai Vuokatin viinien joku niistä. Niistä viineistä. Nämä tuotteet, uskon näin, että niitä ruvetaan, näitä päätyjä ruvetaan laajentamaan ja niihin ruvetaan etsimään myöskin pienempiä uusia tuotteja meillä, uusia yhteistyökumppanuuksia.
Haasteellisinta on kaupalle tällä hetkellä meillä se, on ollut se tilaaminen siinä, että meillä on, niin kuin mä sanoin, 30 000 tuotetta. Osa on SAP Superstoren järjestelmässä meillä siellä automaattisissa tilauksissa keskon kautta, ja sitten nämä pienemmät toimittajat, jos meillä on nyt 50 siinä teitä on, niin meidän pitää soittaa tai sähköposteitse ottaa yhteyttä. Pahimmillaan meillä oli sellaiset, joissakin ollut enareita niissä tuotteissa, ja sitten meille tuli EAN-koodit tarralappuina, niin sitten kassat soittaa meille, että nämä on pullonpalautuksen koodeja. Eli kooditus pitää olla kunnossa kuitenkin niissä, että ne ei mene palautuksiin meille. Normaali EAN-järjestelmään kuuluvia tuotteita. Mutta myöskin sitten se, mitä mä itse näkisin siinä, niin olisi hyvä myöskin, että olisi jonkunlainen aktiviteetti siihen, että tuottajat soittelisi vaikka tietyn väliajoin sille osastopäällikölle tai laittaisi sähköpostiviestiä, koska hän on hyvin kiireisiä nämä ihmiset siellä töissään, ja aina kun ollaan myymälän puolella, joku repii hihasta. Suppilokki on ihan hyvä yhteistyökumppani sinänsä siinä. Meillä on ollut osa näistä toimittajista, meillä on myöskin heidän kanssaan, tehdään niin kuin sitä tilaamisjärjestelmää. Itse näkisin näin, että jos pannaan kainuulaisista tai näistä kaikista tuottajista yhteensä, niin minusta Vuokatin Viini, ainakin tämän osastopäällikkö Teija Lotvosen perusteella, niin hän sanoi näin, että he on niin sen järjestelmänsä luonut sellaiseksi, että heidän kanssaan meillä on ollut helppo toimia. Ja hänen, jos yllätyksistä puhutaan sitten, niin tämä Kaisan kotileipumun tikut on hänen mielestään, koska ne oli aikaisemmin meidän kaupassa heviosastolla siinä, kun se Kainuun päätyi, niin ei mennyt silloin ollenkaan myynyt. Nyt ne on myynyt todella hyvin. Tällainen tarina ja tällainen kertomus siitä helsinkiläisestä kaupasta ja pientoimittajien kanssa yhteistyöstä ja tekemisestä. Olisiko teillä kysyttävää? Mä itse edustan semmoista tuoteryhmää, joka on kylmätiskissä, niin en ole tuolla päädyssä. Meillä on silloin, jos nämä se on vähän haaste ollut, koska näihin päätyihin pystytään ehkä laittamaan kylmäkoneetkin, mutta meillä on ollut näitä Kontiomäen kyyttöjuustoa me on myyty, mutta me on laitettu ne erikoisuustotiskeeksi. Silloin me on tuotu ne esimerkkinä niihin kategorioihin, missä meillä on enemmän laatua, niin siellä on myöskin paremmat interiööri, eli on yritetty ne kalusteetkin valita vähän paremmin. Me tuodaan ne yleensäkin sinne ja niiden yhteyteen. Minimeijerin jotakin levitettä meillä taitaa, se on tosi maitokaapissa. Me on laitettu sitten siihen vähän enemmän markkeerausta, uutuustuotetta ja vastaavaa. Mutta jokainen meistä tietää, että kylmäkalusteet maksaa, että noi kylmäkalusteet mulle maksaa noin 3,7 miljoonaa euroa tuonne noin. Onko mahdollista, että siitä olisi sellainen osasto, että tämä on paikallinen? Kyllä. Olen ajatellut sitä, että siihen samaan yhteyteen voisi tehdä, mutta sanotaanko näin, että juustoissa esimerkkinä asiakkaat on sellaisia vähän ehkä, että ne haluaa löytää ne sieltä juustojen kohdalta. Ja mä haluan itse näen se, että kaupassa taas sitten, se on päiväystuotteista kysymys, kun ne myydään kylmästä, niin pitäisi se kierto saada mahdollisimman maksimaaliseksi sen suhteen. Eli sen takia se pitäisi ehkä markkeerauksen kautta, että markkeerataan, jos on juustoista tai muistakin tuoretavaroista kyse, niin se markkeerataan siellä osastolla, tuodaan vähän enemmän paremmin esille. Mutta jos se viedään sinne välikäytävälle, niin mä luulen näin, että jos on kyse juustosta, on kyse lihajalosteesta, eineksestä tai jostain muusta vastaavasta, niin ne asiakkaat ei vaan ehkä löydä. Jos se on vege-tuote, luomutuote tai joku tällainen superfood, niin silloin se voidaan pitää sillä tietyllä kokonaisuudella. Jos kaupassa pirstaloidaan taas se, sitten ne tietyt kokonaisuudet siellä, niin sitten ne kuluttajat ei löydä niitä tuotteita sieltä, koska meillä on 5800 neliöä siinä myymälässä sitten. Pelkästään päivittäistavarapula. Mikä korjaa asia, jos... Oliko ihan pieni hetki, otetaan vielä mikrofonin kautta, niin saadaan sun ääni ulos tuonne maailmalle. Ole hyvä. Mika, korjaa asia, jos olen väärässä, mutta... Kun sulla oli kokemus siitä vanhasta Kainuun hyllystä,
Ja nyt sulla on 5 hyllypäätyä plus sitten siinä oli semmoinen Teija suosittelee hyllypääty. Niin. Olen fyysisesti käynyt katsomassa nämä. Niin, mites mä nopeasti yksinkertaisen teen kysymys. Onko kainuulaisten tuotteiden määrä, tietenkin sulla on uusi kauppakin, näin, niin onko se noussut selvästi siitä, kun nyt niitä pysäyttäjiä, hyllypysäyttäjiä on siellä useampi, niin vaikuttaako se myös siihen kainuulaisen tuotteen määrään, vai olisiko se jopa parempi, jos siinä olisi vaan ollut yksi kainuulainen hylly? Kyllä mä näen se itse isossa kuvassa, että se kiinnostus niillä asiakkailla sitä, kun saatiin sellainen isompi kokonaisuus siihen, niin kiinnostavuus niitä päätyjä kohtaan. Ja mun mielestä tämä pientoimittajapäivätekijä nostattiin sitä ylös enemmän, että se varmaan niistä, ketkä oli silloin saivat olla esittelemässä ja halusivat tulla esittelemään, niin se kiinnostus heräsi sitten niihin muihinkin päätyihin. Jos prosentuaalisia lukua, niin en osaa heittää siihen, mutta puhutaan kyllä venäläisistä prosenteista, puhutaan yli 100% varmaan kehityksestä siihen sen suhteen, että missä se aikaisemmin, vaikka se oli hedelmä- ja vihannesosaston yhteydessä, silloin se Kainuu, se tervavene syndikaatti, mikä tehtiin silloin, niin kyllä mä näen sen niin kuin vahvasti itse näin, että ei puhuttu minkäänlaisista myynneistä silloin tähän nykyiseen verrattuna, että sikäli mikäli mä katsoin niitä Vuokatin viininkin määriä tänä aamuna tuossa kahvilla kun olin, niin katsoin, niin puhuttiin ihan, puhutaan jo sadoista pulloista, mitä siitä on nyt myyty sitten jo aikaisempaan verrattuna. Ihmisiä kiinnostaa aina erilainen, kun sitten taas nämä kainuulaiset ja nämä pientoimittajat, niin kun näitte, niin se oli pyöreä muoto siinä päädyssä, kun sitten taas niin kuin perustuotteet niissä samassa kategoriassa, niin ne on ihan normaalissa hyllyssä meillä siellä. Meillä on kuitenkin näitä hyllymetrejä siellä, niin niitä on kilometreittain. Ja kun tuotteita on yli 30 000. Hyvä. Sitten vielä yksi kysymys siellä. Sirpa Laitinen MTK Pohjois-Suomen liitosta. Eli mä keskustelen monesti tuottajien kanssa nyt siitä asiasta, että miten he saisivat tuotteitaan sinne kauppaan myytäväksi. Niin muutama kysymys nyt siihen liittyen. Eli monesti heidän kanssa tulee eteen se määrä, volyymi. Eli kun minulla on vain vähän tätä tuotetta, niin kannattaako minun nyt lähteä tätä sitten yrittämään saada sinne kaupan hyllylle? Eli kuinka tärkeä se tuotteen määrä sitten on? Ja sitten toinen kysymys, se, että sanoit tuossa, että myydään mielikuvilla asioita. Sehän on justiinsa näin. Mutta mikä on se asia ja se tietynlainen adjektiivi, millä ne tuotteet sitten erottuu sieltä? Kun sä sanoit myös sen äsken, että siellä on todella paljon tuotteita ja koko ajan siellä täytyy se tilansa taistelemalla sitten löytää ja se erottuminen tehdään jollakin. Millä se oikeasti tehdään? No tuohon viimeisimpään kysymykseen vastaan heti. Kyllä se lähtee mun mielestä, se lähtee, mä oon näiden suomalaisen Valion ja Arlan kanssa on tehnyt ja olen PKS:ssä ollut puheenjohtajana vuosia ja on tehnyt näitä lanseerauksia, on ostanut muille tavaraa ja on ollut monenlaisissa tehtävissä saanut onneksi olla. Se lähtee siitä, että ei kenelläkään pientoimittajalla ja pienyrittäjälläkään ole sellaisia rahoja käyttää, mitä monikansallisilla firmoilla on siihen markkinointiin. Mutta mä lähden siitä, että mun mielestä ensimmäinen se tunnettuuksi tekeminen on se, että se asiakas tavallaan kontaktoituu siitä tuotteesta sen suhteen, että mun mielestä se uhraus on se ensimmäinen uhraus, että sä käyt edes vähän esittelemässä sitä tuotetta. Ei se voi tietää siitä, että kuinka hyvät. Kyllä ihmiset niin kuin, meillä on kaikki, jokaisella meillä on tietyt aistit olemassa, se makuaisti, tuntoaisti, kuuloaisti ja kyllä se muistijälki jää siitä se, että sä teet sen kokonaisuuden, teet sen konsulttipisteen sen näköiseksi, että se kertoo ja se semiotiikka on siitä sun tuotoksesta ja tuotteesta, olisi se aitous, puhtaus, luonnonmukaisuus tai mikä se tahansa niistä asioista on. Siitä asiakas saa maistaa sitä kerran, niin sulle jää se muistijälki sinne mieleen. Ja sitten se muistaa sen, että hei, kun se tulee kauppaan, niin se näkee, että hei, tämä on se juttu. Ja mun mielestä siitä lähtee tavallaan se, mä voisin väittää näin, että sillä on enemmän tarinaa sillä kuin Facebookissa, että se kertoo sitten kaverilleen tai ystävälleen, tai se on sitten jollain illan istujaisilla se kyseinen tuote siinä ruokapöydässä, ja mistä sä oot ostanut ja mikä tämä juttu on. Tällä tavallahan se tuote saa ja pääsee elämään niin kuin niiden kuluttajien pöydissä ja se eroaa ja kuluttaja vaihtaa seuraavan kerran kaupassa ollessaan sitten, jos se sitä samaa kauppaa käyttää, niin sen tuotteen.
Kyllä se noista tilanteista ne lähtee. Mä oon nähnyt sellaisiakin tuotteita, joiden eteen tehdään jumalattomasti töitä, käytetään paljon rahaa, ne ei koskaan lennä. Mutta se on suomalaisten ja meidän ihmisten makuaisti on se, että joillekin hernekeitto maistuu ja toisille ei. Ja joku ei voi riisipuuroa sietää koskaan, jos mennään näistä vaikka puuron näkökulmasta katsomaan näitä asioita. Joku ei voi tykkää lonkerasta, toinen siideristä ja nämä on ihan tällaisia. Sipuli ei ollekaan mene mihinkään ruokaan. On aika samantyylisiä, saman ongelman äärellä te olette niiden asioiden kanssa, niin kuin minä olen. Et mä oon aina itse ajattelen sen näin, että mä en rakenna koskaan kauppaa enkä valikoimaa itselleni, vaan mulla on tavallaan sellainen oma raatinsa ollut tässä elämäni aikana. Ihan erilaisia elämäntilanteissa olevia ihmisiä ja niiltä kuuntelen ja asiakasraadin kautta myöskin siellä myymälässä ollessa, niin sieltä saan sitä tietoa ja 1 tai 10 palautetta 1000 tai 10 000, niin se alkaa jo näkyä sitten siinä, mihin suuntaan niitä pitää ohjata. Totta kai dataa ja tiedolla johdetaan enemmän, mutta kyllä se vaan, että sä voit miellyttää 10 tai 1 ihmistä todella helposti, mutta sitten kun pitää miellyttää 100 ja 1000. Eli mun mielestä semmoista happotestausta nuorisolle, erilaisille ihmisille, ihmisille, jotka tykkää ruoasta, ihmiset, jotka ei tykkää ruoasta, eivät rakasta ruoanlaittoa tai muuta. Mä näen sen näin, että se on se varmaan se paras. Empiirinen tutkimus on mun mielestä parasta tutkimusta, mitä me voidaan ja mitä te voitte itse tehdä. Se on varmaan se neuvo, mitä mä itse teen siellä päivittää. Ja mun mielestä se on se mun mielestä paras kanava, kun mä siellä itse kävelen myymälässä ja kyselen niiltä asiakkailta, että mikä, onko tämä toiminut tai eikö tämä toiminut, tai mä näen, jos joku on hämillään tai kyselee. Nämä on vähän, sen eteen pitää tehdä töitä. Kiitos. Kiitos puheenvuorosta. Me tehdään töitä. Ennen kaikkea me tullaan ostoksille, mutta vielä enemmän me tuotetaan sellaisia tuotteita, jotka saat erittäin hyvin kaupaksi. Kiitoksia. Hyvä. Päivä etenee ja ohjelmassa siirrytään sitten vähän juomapuolelle. Eli mä pyytäisin tänne seuraavaksi Jussi Viljalan, brändilähettiläs Kyröstä. Ole hyvä. Terve. Terve. Joo, terve vaan. Väsyttääkö teitä maanantai-aamuna? Ai, mua väsyttää. Mä oon 3 päivää ollut Tukholmassa viskimessuilla ja mä sain tunnin viettää tuossa äsken kotona. Mä asun Joensuussa itse ja siitä johtuu nää silmäpussit. Ei suinkaan sitä viskin nauttimisesta, vaan siitä, että mä oon valvonut ja puhunut kansainvälisille ihmisille meidän brändistä ja meidän tuotteista. Mä kerron teille tarinan. Mä kerron teille tarinan, mitä me käytetään itse nimellä Kyrö Distillery Saga. Tää tarina kertoo suomalaisista ihmisistä, suomalaisista miehistä, ehkä vähän jopa suomalaista hulluudesta. Katsotaan vähän ensin, että missä on iso kyrö? Kaikki tietää tuon pienen pallukan, tuo Helsinki tuolla, iso kyrö, länsirannikolla Vaasan lähellä tuommoinen isompi kultainen pallukka. Iso kyrö itsessään, sillä on 2 merkitystä vanhaa suomen kieltä. Se on joko iso tuli tai iso kirkko. Luonnollista olisi, että me käytettäisiin, kun me poltetaan viinaa Pohjanmaalla, niin sitä iso tuli, mutta se iso kirkko on meidän mielestä paljon hienompi. Koska nimenomaan tuo kuvassa näkyvä kirkko on ison kyrön kirkko, yksi Euroopan vanhimpia edelleen voimassa olevia kivikirkkoja rakennettu 1300-luvulla. Mistä tämä kaikki sai alkunsa? Meidän tarina. Nämä 5 herrasmiestä, 2012, he ovat kaikki, jotka tuossa kuvassa on vanhoja lapsuuden ystäviä, vanhoja armeijakavereita, vanhoja opiskelijaystävyyksiä. Osa tunsi toisensa, osa ei tuntenut toisensa, mutta kaikki liittyy jollain tavalla tuohon ydinryhmään. He olivat saunassa. Silloin ei lammasta ei ollut siinä saunaporukassa, se liittyy vasta myöhemmin tähän näin. Tuosta tuo keskimmäinen herra, mikä seisoo jostain syystä viskitynnyrissä ja pitelee lammasta kädessä, jonka nimi on muuten Cinderella, tuon lampaan, mutta hän ei ole enää, hän on jo paremmilla metsätysmailla. Miika on harrastanut viskejä elämässään ja suomalaiset miehet totta kai poikaporukalla, kun mennään saunaan,
siihen jollain tapaa liittyy alkoholi. Ja tässäkin tapauksessa liittyy. Herrat kokoontui siellä, pitivät hauskaa keskenään, joivat vähän olutta. Miikalla oli vähän viskiä mukana. Miika piti viskiteistingin ja törmäsivät semmoiseen aineeseen kuin ruisviski. Herrat rupesivat ihmettelemään siinä, että hitto, miten voi olla mahdollista, että kukaan ei ole Suomessa koskaan ikinä tislannut ruista. Me syödään maailmassa asukaslukuun nähdä eniten ruista. Meidän kansallisruoka on valittu just ruisleiväksi, mutta kukaan ei ole koskaan tislannut ruista. Sitten ne rupesivat yhtäkkiä miettimään ja yksi herroista sanoi, että hei, entäs jos me perustetaan tislaamo? Eihän se nyt kovin vaikeaa voi olla. Herolla ei ole mitään kokemusta alkoholin suhteen ollut muuta kuin, että he on vaan nauttinut sitä. Ja yksi, kaksi päättivät, perustivat saunalautella yrityksen, minkä nimeksi tuli alun perin Ryerye Oy, koska se kuulosti siinä poikaporukassa hienolta Rai Rai Oy. Mulla edelleenkin joka kuukauden 23. päivä maksaa palkan Ryerye Oy, eikä suinkaan Kyrö Distillery Company. Kyrö Distillery Company on meidän tislaamon nimi ja se meidän markkinointinimi. Aluksi päätettiin jo heti siinä, kun me ruvettiin saunalauteella, päätettiin se yritys, mitä me ruvetaan tekemään. Me halutaan ruveta tislaamaan ruista. Me päätettiin, että me halutaan olla uniikki siinä, että me käytetään vain ja ainoastaan suomalaista ruista. Me ruvettiin miettimään jo vähän sitä brändiä, että miltä se ennen kuin meille tuotetta tuli, miltä me halutaan näyttää. Me palkattiin siihen vähän ylimääräisiä ihmisiä markkinointitoimisto jo ennen kuin meillä oli tuote suunniteltu tai tislattu sitä tuotetta, suunniteltu me oltiin sitä. Me tultiin tämmöiseen hauskaa. Me löydettiin Amerikan dollarin setelissä lukee In God We Trust. Me vähän lainattiin siitä ja me käytetään tuommoista slogania kuin In Rye We Trust. Siinä on muuten meidän tislaajamestari Kalle. Kohtalaisen tuommoisessa kivassa heittelee yllätys yllätys rukiin jyviä ilmaan. No lokaatio tislaamolle. Miksi me perustettiin tislaamo Isoon Kyröön? Johtuu siitä, että yksi niistä saunassa olevista henkilöistä on kotosi Isosta Kyröstä, Miko Heinilä, koko ikänsä asunut siellä, ollut Vaasassa töissä tuolla, työskennellyt Vaasassa ja ikänsä viettänyt siellä ja etittiin lokaatiota. Iso Kyrö on valtava hauska paikka, sillä on valtava hieno historia, niin kuin sanoin, kirkko 1300-luvulla, sillä on viikinkihautoja löytynyt sieltä. Ja nyt sillä on ruistislaamo. Ja Miika Lipiäisen kodin vieressä heti Perttilän sillan, Kyrönjoen toisella puolella Perttilän sillan läpi löytyi vanha meijerirakennus. Siinä mielessä hauska rakennus, Ison Kyrön osuusmeijeri, perustettu 1908 tuo rakennus. Sillä on tehty juustoa. Silloin muun muassa te olette varmaan joskus kuullut semmoista ja nähnytkin ehkä jossain kaupassa semmoisen kuin Oltermannin juusto. Se on keksitty tuolla rakennuksessa. Meidän tislaaman osoite on vieläkin Oltermannin tie 6, 61500 Iso Kyrö. 2008 lopetettu tuotanto Isossa Kyrössä, juuston tekeminen, ja nyt siellä poltetaan viinaa. Vanhoja meijeriläisiä, vanhoja kyläläisiä, niin ne osti tuon rakennuksen pois ihan sillä, että sillä saattaa olla joskus jotain käyttöä. Me käytetään heistä nimitystä, käytettiin nimitystä papparaiset. He ei ollut nuoria. Sillä oli vanhimmat yli 90 vuotta, meidän tislaamo kummi, ja nuorimmat heistä oli 60 vuotta, niin he säilytti vanhaa tislaamon rakennusta niin autojen talvisäilytystilana. Ensimmäiset tislaukset, kuten sanoin, niin herralla ei ollut mitään kokemusta tislauksesta. Kuvassa on Kalle Valkonen, työskenteli siihen aikaan, kun tislaamo perustettiin Helsingin yliopistolla, tutki vaihtoehtoisia polttoaineita merilevästä. Hauska mies, taiteellinen mies, vaikka on täysin tutkija, akateemikko. Jotkut ihmiset harrastaa sitä, että ne keräilee muumimukeja. Jotkut keräilee postimerkkejä. Kalle Valkonen keräilee hiivoja ja homeita. Kallen homekätköistä. Alkoholia kun tehdään, niin siihen tarvitaan vettä, siihen tarvitaan mallasta, meidän tapauksessa ruismallasta, ja hiivaa. Kallen varastosta otettiin muutamia hiivoja, ostettiin ruismallasta Viking Maltilta, mikä Lahdessa tekee, ja pyydettiin suomalaisesta rukista pieniä eriä.
ja sitä kautta käytettiin Valkoisen Kallen vanhempien autotallissa, jotka sattuneesta syystä kätevästi sattuvat olemaan 3 viikon lomalla Thaimaassa silloin, niin autotalliin käytettiin siellä 50 litraa ja tehtiin ensimmäinen sample 9% vähän niin kuin alkoholipitoista ruispuuroa, missä oli sitä vettä, ruismallasta ja hiivaa. Suomen laki, alkoholilaki on aika hauska. Ennen kuin sinä saat omistaa alkoholin käytettyjä tislauslaitteita, niin sinun täytyy tehdä koetislaus, että sinä osaat tislata. Kuulostaa aika hauskalta. No tässä tapauksessa lainattiin Valkoisen Kalle vanhempia autoja ja peräkärryjä, siinä on se 50 litraa sitä ruismäskiä. Menossa Poriin Bear Hunters ravintola, Suomen vanhimpia yksi tai Suomen vanhin yksityinen tislaama, he tislaa mallasviskiä ohrasta. Herrat meni sinne, koputti oveen. Tuhkasen Mika tuli aukaisemaan oveen, että meillä olisi tässä vähän mäskiä, saadaanko me lainata sun tislauspannua ja tislata tästä koe-erä. Näin kävi, siinä on tislaukset toiminnassa. Yritys just perustettu, ei ole paljon rahaa käytössä, kerättiin kolehti. Miika Lipiäinen lennätettiin Britteihin, siellä oli maailman suurimmat viskimessut, jopa vielä isommat, mitä oli Tukholmassa mulla tuossa viikonloppuna. Miika otti pullon mukaan sitä tislattua ruispontikkaa, koska heillä ei ollut mitään aavistusta kuin EU:n lain, että miltä se viskin raakatisle pitää maistua, mikä ensin tislataan. EU-lainsäädännön mukaan viljasta valmistettua tislettä on säilytettävä 3 vuotta umpinaisessa puuastiassa, jotta sitä voidaan kutsua viskiksi. Niin eihän niillä ole aavistustakaan, että miltä sen pitää maistua se raakatisle, se ruispontikan siinä. Herrat miettii, että ostaako ne hienon tuommoisen tapahtumapaikan tuolta maailman isommilta viskimessuilta. Ensinnäkään ei ollut rahaa ja olisiko se näyttänyt tyhmältä, että niillä olisi ollut yksi pöytä ja yksi pikkuinen pullo viinaa vaan siinä. Siellä oli isoja tuottajia, Jack Danielsia ja muuta isoja tuottajia ympäri maailmalta, hienoja messuständien kanssa. Niinpä Miika teki silleen, että Miika salakuljetti repussa sen viinapullon sinne viskimessuille. Ja sieltä saa semmoisen maistelulasin mukaan, kun ostat lipun, pääset maistelemaan sillä lasilla messuille. Niinpä se meni vessaan, otti sen viinapullon sieltä repusta ja kaatoi siihen maistelulasiin. Sitten meni aina jonkun näytteleasettaja paikan luokse ja kuka teillä vastaa tuotannosta, että kuka teillä on päätislaaja? Sitten nousi käsi pystyyn, sitten meni vaan, että hei, maistatko tuota? Ja keräsivät tällä tavalla sitä palautetta. Ja saivatkin semmoista palautetta. Muun muassa tuo Jim Beamin, mestari tislaa ja mestari blenderi, mikä päättää heiltä, että miltä heidän viski maistuu se joka erä erikseen, niin sanoi, että mitenkä pitkä teillä on ollut laboratoriokehitys tällä raakatisleellä. Tässä maistuu oikeasti, että te olette jonkun jäljillä. Eihän se Miika ilennyt sanoa, että ei kun tuossa 2 viikkoa sitten kaveri autotallissa tehty. Miika tuli takaisin Suomeen reissulta. Herrat sai itsevarmuutta siitä, että nyt ne on jonkun jäljillä tässä. Saattaa olla jopa maailman parasta ruisviskiä tulossa suomalaista rukista. Hauska siinä mielessä, että sillä ajalla kun Miika oli sillä messulla, niin me oltiin saatu, kun Miika tuli messulta pois, niin viesti turvatekniikan keskukselta, että hei, teidän viskissä tai raakatisleissä ei ole myrkkyä, että saatte tislausluvat. Siinä mielessä ihan hauska, että me oltiin kaikille maailman tärkeimmille viskiasiantuntijalle just maastetettu sitä. Me saatiin siitä sen verran itsevarmuutta, että me ruvettiin miettimään enemmän tätä meidän brändiä. Me keksittiin meidän arvot. Ja mitä me halutaan viestittää maailmalle, niin yksi on luottamus. Meihin voi luottaa aina siinä mielessä, että me pysytään suomalaisena toimittajana. Meidän tuotanto säilyy aina isossa kyrössä. Me ei lähdetä sieltä koskaan pois. Yksi on tuommoinen sana kuin changing. Eli me halutaan vähän muuttaa ihmisten juomatottumuksia. Kuinka moni teistä on maistanut joskus ruisviskiä? Kuinka moni teistä on maistanut suomalaista ruisviskiä? Me halutaan muuttaa teidän juomatottumuksia. 2020 saatte maistaa kaikki. Tällä hetkellä meillä ei sitä vielä ole. Seuraava asia, mihin me halutaan kiinnittää huomioon, niin on communal, tarkoittaa yhteisöllisyys. Me halutaan, että meidän alkoholi tuo ihmisiä yhteen, eikä suinkaan erota ihmisiä, niin kuin alkoholilla on pahimmassa tapauksessa ehkä tapana.
Toiseksi viimeinen, mikä tuossa listalla on, on meille todella tärkeä. Tekin olette muutaman kerran hörähtänyt tuossa, ehkä ihan vaan säällistä mun hölmille jutulle, mutta huumorin taju. Viimeinen on meidän oma keksimä, honest enthusiasm englanniksi. Kuka tietää, mikä tuon suomennettuna? No minä tiedän. Se tarkoittaa rehellinen hifistely. Tarkoittaa sitä, että me tehdään kaikki rehellisesti. Ihmisten on helppo ymmärtää se, mutta me tehdään se äärimmäisen tarkasti. Esimerkkinä me tehdään suomalaista giniä, mikä on tehty suomalaista rukista. Siinä on käytetty suomalaisia yrttejä. Rehellistä hifistelyä. Te ette tule koskaan näkemään, että me tislattaisiin vaaleanpunaista vodkaa, missä on kultahippuja. Koska ei siinä ole mitään järkeä. Se ei ole enää ehkä rehellistä. Tuo tislausvehkeet, kun ostaa, tilaa itselleen uudet välineet, niin se ei olekaan silleen, että sen Elloksen kuvastosta tilaa, että se on 3 päivän päästä sulla ovella. Me tilattiin, me saatiin vähän rahoitusta aikaa. Nämä 5 kundia yritti saada pankeista vähän lainaa. Ei ole kovin helppo mennä Suomessa hattukourossa pankin ja pyytää pientä kulutusluottoa, että me oltaisiin kavereiden kanssa perustamassa tislaama, mutta meillä ei ole mitään kokemusta siitä. He panttasivat vähän omaa omaisuutta. He sai vanhempia, he sai ystäviä ja vaimoja takaamaan lainoja ja keräsivät sitten rahoitusta. Ja me tehtiin semmoinen juttu. Me ollaan aina haluttu, että me ollaan avoimia. Viinan polttamiseen liittyy aina semmoista mystiikkaa ja vähän semmoista, että se on paha asia ja muuta. Me haluttiin olla avoimia. Me laitettiin Pohjankyrö-lehteen, mikä on Isossa Kyrössä ilmestyvä paikallislehti, ilmoitus siitä, totta kai kun me muutetaan uuteen paikkaan, pidetään tupaantulijaiset. Ja me ajateltiin, että jos sinne muutama 10 ihmistä tulisi 4000 ihmisen kylästä Isosta Kyröstä, niin se sana lähtee leviämään. Me keitettiin kahvia sinne, meillä oli viskitynnyrin muotoisia täytekakkuja. Sinne tuli yli 700 ihmistä sen päivän aikana. Kalle hävisi. Meidän tislaajamestari Kalle sinne alakertaan. Meillä ei ollut vielä tislaamavälineitä, me oltiin tehty vasta remonttia sinne. Sanoin, kaikki oltiin tilattu käsityönä Saksasta, niin se menee vuosi ennen kuin taotaan tuommoinen 250-litrainen tislauspanno Köthen tislaamalta kuparista. Kalle meni alakertaan, otti tussin käteen ja piirti noiden välineiden kuvat. Mun mielestä aika hieno, että ne näyttää ihan oikeasti tuolta. Se piirisi äkkiä ne ja teki ihmisille tislaamokierroksia. Vaikkei meillä ei ollut tislaamoa edes olemassakaan. Se oli hauska siellä, se näyttelee, että tuosta kun me ruuvataan, niin tuolta sitä viinaa tippuu. Ja ihmiset otti valokuvia ja ihmiset lähtivät Facebookiin ja Instagramiin postasi noita, että me ollaan tislaamokierroksella. Sanoinko mä, että huumorintaju on meille tärkeää? Tuossa näkyy ehkä ne kaikki arvot, mikä meillä on. Siinä on yhteisöllisyyttä. Siinä on sitä rehellistä hifistelyä. Siinä on ehkä vähän sitä huumorintajuakin. Vahingossa otettu kuva, tai ei vahingossa otettu kuva, semmoinen kirjailija Jarkko Nikkanen kirjoitti viskikirjaa ja halusi meiltä, että me kerrotaan meidän tislaamosta, annetaan sample-pullo hänelle, että hän arvioi meidän viskin. No meillä ei ole viskiä, kun sitä pitää säilyttää 3 vuotta siellä tammitynnyrissä, niin kuin sitä voi kutsua viskiksi. Me otettiin vaan ihan säkällä kaiken maailman kuvia sitä viskikirjaa varten, kun meillä ei ollut tislaamoa silloin olemassa. Meillä tislaamo jo pyöri 2015 vuoden alussa, Jarkon viskikirja ilmestyi ja tämä oli keskiaukeama kuvana siinä. Tämä on edelleen tuurilla otettu, hyvällä tuurilla otettu kuva. Ja yksi meidän tunnetumpia kuvia ympäri maailmalla. Mulla on kerrottu, että koskaan ikinä ei enää tulla ottaa tuommoista kuvaa, koska tuo on 16 ottoa. Että me saatiin tuo kuva onnistumaan. Tarkkakatseisimmat huomaa, että tuo on just ennen elonkorjuuta ja huomaatte, että mihin kohtaan tuo ruis yltää tuossa. Ja suomalaisen rukin päälle kun tallaa, niin sehän ei tallaannu, vaan se tekee tämmöisen liikkeen. Mulla alkaa aika loppua kohta, mutta katsotaan vielä. Mä yritän käydä nopeasti, mulla olisi muutamia hyviä juttuja. Mutta vihdoin ja viimein me saatiin, siinä on kuvassa meidän tislaajamestari Kalle. Nykyisin näyttää nuoremmalta, tuo 4 vuotta sitten otettu kuva. Nykyisin vähän vanhemmalta. Ei ole nimittäin väärin sanottu, että viina vanhentaa. Mutta tässä tapauksessa ehkä toisella tavalla.
Siinä on 1250 litrainen Köthen tislauspannu. Nykyisin meillä on kolme. Meillä on Gini-pannuna tämä vanha kunnon Bertta. Sitten meillä on 1500 litrainen ja 3000 litrainen pannu sitten tuolla viskitislaamon puolella. Me törmättiin silloin, kun me perustettiin tislaamo, me ruvettiin mainostamaan, tai emme mainostettu, vaan me pidettiin omaa blogia. Mikko Koskinen, mikä vastaa meidän brändistä ja markkinoinnista, kirjoitti blogia ja laittoi paljon valokuvia sinne. Nämä kaikki lähentulkoon nämä vanhat kuvat on Mikkon ottamia kuvia. Niin Valvira otti meihin yhteyttä, koska alkoholi on aika säädelty ja varsinkin mainonta ja markkinointi Suomessa. Niin Valvira otti meille yhteyttä ja sanoi, että hei, te saatte pitää sitä blogia internetissä ja se on kiva, että teillä on jo 10 000 seuraajia sillä, mutta te ette saa käyttää sanoja viski, viina, gini, alkoholi. Ettekä te saa näyttää kuvia, mitkä liittyy viskiin, viinaan, giniin tai alkoholiin. Eli käytännössä me oltaisiin saatu kertoa ihmisille, että meillä on tehdas isossa kyrössä, mutta ei saada kertoa, että mitä me valmistetaan siellä. Sitten me otettiin selvää, että missä saa mainostaa alkoholia Suomessa. No, ravintolassa sisällä. No, mitä me voitaisiin tehdä? Perustetaan pop-up-ravintola, cocktail-ravintola. No, mikä olisi hieno paikka? Isossa kyrössä ei ehkä. Pop-up-ravintolan kun perustat, niin sillä saattaa kymmenkunta ihmistä pyörähtää viikonlopun aikana. Helsinkiin, Kamppiin, keskelle ydinkeskustaa, hipsterialueelle, Malmirinteeseen. Yhteistyössä helsinkiläisten baarimestareiden kanssa perustettiin ravintola, minkä nimeksi laitettiin Kyrönmaan matkailun edistämiskeskus. Ulkoapäin näytti tämä ravintola, näytti ihan hautaustoimistolta ja sisältä näytti ihan 80-luvun Kaurismäen elokuvalta ja sillä soi koko ajan Jamppa Tuominen. Sillä kävi 3 tyyppisiä asiakkaita, nuoria trendikkäitä koktailijuojia, nuoria aikuisia, tislaamon perustajia tai perustajan ystäviä ja sukulaisia ja 3. asiakaskunta oli todella hämmentyneitä eläkeläisiä. Tässä kuvassa on niitä, puhun teille niitä papparaisia, mitkä niitä autoja säilytti sillä tislaamolla. Noitakin aika hienon reissun, ne vuokras linja-auton isosta kyröstä. Papat linja-autoon 6 tuntia isosta kyröstä Helsinkiin, linja-auto cocktailbaari eteen. Ukot sisälle, hatut pois päästä, otetaan 1 juomat, kun pojat on täällä hienon ravintolan laittanut. Ottivat juomat, hyppäsivät linja-autoa ja takaisin ison kyrön. Heillä oli Ilkka-lehden toimittaja mukana tekemässä juttua tästä. Mutta se ei suinkaan tullut ravintola-osiossa julkaistu, vaan se tuli matkailuosiossa, koska meillä oli Kyrönmaan matkailun edistämiskeskus. Tälläkin hetkellä voimassa, se oli 3 kuukautta tuolla Kampissa, mutta tälläkin hetkellä voimassa nimi on vain Kyrön matkailun edistämiskeskus. On meidän tislaamolla hyvä cocktailbaari, missä käy nykyisin vieraita ympäri maailmaa. Käydään äkkiä meidän tuotteet läpi. Kaikkihan lähtee tuosta suomalaisesta rukiista. Ei ole ihan tänä kesänä otettu kuvaa, mutta eikä ole meidän omaa tuotantoa, mutta mun mielestä kuvastaa aika hienosti tuota suomalaista ruista. Seuraavaksi tärkeä asia meidän alkoholille on vesi. Suomessa, erityisen Pohjanmaalla, on maailman puhtain vesi. Meiltä kysellään paljon, että minkälaisia tuotantolaitoksia meillä on vedenpuhdistamoon, miten me pehmennetään meidän vettä, tarviiko meidän koventaa meidän vettä kalkilla tai muuta käytetään, ei meidän tarvii. Käytetään suoraa pohjavettä, mikä meille tulee isosta kyröstä. Ja yksi on Forage Botanicals, tarkoittaa käsin kerätyt yritit, mitä me käytetään napue-tislauksessa. Me ruvettiin miettimään napue-giniä sillä, että me rahoitetaan sitä viskin tuotantoa tekemällä giniä. Siinähän sattui käymään sitten ihan hyvin, kun 2015 voitti maailman parhaan gin tonic-palkinnon ja sitten me myyvään nyt tällä hetkellä pelkästään giniä, kun me unohdettiin se viskinteko siinä välillä kokonaan, kun piti kaikki halusi maailmassa giniä. Kun me suunniteltiin, niin me mietittiin, mitkä on tärkeitä asioita ihmisille, suomalaisille ihmisille. Me haluttiin suomalainen gini suomalaisesta rukiista. Sauna. Ja mikä liittyy saunaan? Koivu. Ja muita tärkeitä asioita suomalaisille. Keskikesä ja juhannus ja keskikesän aurinko.
Ja keskikesän aikaan kukkii aina mesiangervo. Pog, hieno sana, tarkoittaa suomalaista suota. Siinä voisi lukea swamp, mutta se on enemmän tuommoinen floridalainen kuuma suo, niin bog on semmoinen suomalainen kylmä suo, mikä on myöskin tärkeää meille, koska meidän koko maa on periaatteessa perustettu suolle, tulee nimi jo Suomi. Ja sitä kautta meille tulee karpalo. Arkipelago, eli saaristo, mitä meillä on maailmassa eniten, johtuu siitä, että meillä on maailmassa eniten järviä. Aika luonnollista, että meillä on eniten saaristoa. Ja saariston kautta tärkeä asia, mikä meille tulee, Seapacktown, eli tyrnimarja. Tämä on hauskaa, että mä oon niin monta kertaa pitänyt tämän englanniksi, että mä välillä aina unohdan, mikä tämä on suomeksi, tämä tyrnimarja. Tuollakin messuilla Tukholmassa kävi ihmiset, no mitä tässä teidän kinissä? No se keltainen marja, Seapacktown. Kyllä mä tiedän, että se on astelpaju viroksi, mutta en aina muista jostain syystä, että se on tyrnimarja. Siitä syntyy napua kini. Miten sitä tehdään? Niin siinä on 16 tuntia maseraatio, eli uutetaan 10 yrttiä alkoholissa, tislataan se, ja tislauksen puolessa välissä me lisätään semmoinen aromikori, höyryt ottaa sitten tuota hibiskuksesta ja elderflower, eli hibiskus on kiinanpuun kukka ja elderflower on seljan kukka, ja ottaa aromit siitä pois. Sitten me tislataan yksittäisenä tislauksena se tuore koivunlehti, tuore karpalo, tuore mesiangervo ja tuore tyrnimarja. Miksi me tehdään tälle, että me tislataan noi tuoret tai nuo raaka-aineet erikseen? Osaatko joku sanoa? Me tislataan ne erikseen, että me maseroidaan ne erikseen ja tislataan ne yksi kerralla ja sitten me lopuksi lisätään aina osa niitä siihen, kun ensin oli tuo 10 yrttiä, sitten me lisätään näitä yksitellen siihen, että me saadaan sen apua aikaan. Johtuskohan se? Hyvä vastaus. Katsotaan tuonne ulos, niin tähän aikaan vuodesta on hankala löytää tuoretta karpaloa, tuoretta mesiangervoa. Me kerätään alkukesästä koivunlehti ja me tislataan se alkukesästä koko vuoden varasto valmiiksi. Keskikesällä mesiangervo ja niin edespäin. Me saadaan ne kaikki tuoreena talteen kaikki. Tänä vuonna meillä tuli viime vuonna 2017. Me aloitettiin viskitislaamona ja me ruvettiin tekemään giniä, että me saadaan rahoitettua meidän tislaamoa. Sitä tuli 60 pulloa. Me luultiin silloin, että me ei olla näin iso yritys koskaan missään vaiheessa. Ei oltaisi osattu arvata, että me näin iso yritys ollaan 3 vuoden päästä siitä, kun me laitetaan ensimmäinen viski lepäämään sinne. Me saatiin 60 pulloa. Alko myi 30 pulloa verkkosivuilla lokakuussa. Ja 30 pulloa Arkadian Alkossa. Alko ilmoitti, että 1 pullo per asiakas he myyvät 9:00 maanantaina alkaa myynti. Ja mitä tapahtuu? Alkon historian aikaan, toisen kerran Alkon historiassa oli jono. Ja äkkinäinen kun lasken, niin siinä on 30 ihmistä. Mulla kävi yksi hyvä vanha koulukaveri. Kertoi mulle, että se oli 8 aikaa aamulla käynyt katsomassa, että siinä on 30, että hän oli numero 31, että hän ei ollut ihan turha jonottaa. Edellisen kerran, kun Alkon edessä oli jono, se oli 5.4. vuonna 32 kello 10.00, kun kieltolaki loppui. 100% täysmallas ruisviski. 2020 on meidän ruisviskivuosi. Silloin meillä tulee 100 000 pullaa vuodessa, että riittää kaikille. Kerron ihan, mulla on aika loppu, mutta ihan tähän loppuun nopeasti kerron vähän lukuja teille. 2014 kun aloitettiin, niin me tehtiin 1500 pulloa myytiin silloin.
seuraavana vuonna 2015 Napue voitti International Wine Spirit Competition, päätti, että meidän Napuekini, suomalainen ruiskini, on maailman paras, siitä tulee maailman paras gin tonic. Meillä myynti vähän nousi ja me myytiin 100 000 pulloa. Vuonna 2016 300 000 pulloa. Viime vuoden lukuja mulla ei ole tarkkoja, mutta meillä on raaka-arviot 700 000 pulloa menee. Tänä vuonna menee reippaasti yli miljoona rikki. Mun mielestä aika huikea nousu siihen, kun miettii, mitä 3 vuodessa on tapahtunut. Muistatte ne 5 kundia, jotka siellä saunassa päätti ruveta tekemään sitä. 2 kokoaikaisena, 3 osa-aikaisena. Ja tuossa on osa meidän pelkästään ison kyrön tuotannon ihmisistä. Meillä työskentelee tällä hetkellä yli 40 ihmistä ympäri maailmaa. Me viedään 30 eri maahan ja kuukauden päästä meillä aukeaa Amerikan markkinat. Siellä Chicago, New York, Illinois ja Kalifornia. Kiitos kun jaksoitte kuunnella. Onko teillä kysyttävää? Muutama kysymys vielä otetaan tähän nopeasti. Mä tuon mikrofonia. Kun kuuntelin hienoa tarinaa, niin tuli heti vaan mieleen, että paljonko meni euroja ennen kuin tuli yhtään myyntiin? Paljon. Mutta se ilmeisesti kannattaa. Mä en itse asiassa tiedä niitä alkuperäisiä lukuja, mutta kyllä se on meidän tislauspannu ensinnäkin, kun me saatiin se, niin ne maksaa paljon, ne on käsityötä siellä. Et se on aika mulle on sen verran sanottu, kun mä oon yrittänyt kysyä niitä lukuja, mitä on kukakin sijoittanut. Oon saunonut heidän kanssa, mutta en ole vielä päässyt, en ole omaa tislaamaa vielä perustanut. Niin ne on sanonut, että ihan tarpeeksi siihen kuulemma on mennyt rahaa ja eforttia. Hyvä kysymys. No sanotaan sille, että mulle on sanottu, että koskaan Suomessa ei kannata perustaa tislaamua. Siinä on aloituskustannukset, siinä on ihan järkyttävät. Ja tuo ei ollut suinkaan ensimmäinen laitos, mitä käytiin katsomassa silloin, kun me perustettiin sitä tislaamua. Että siinä on, kun tislataan viinaa, niin sitä, ensinnäkin sitä verrataan ihan normaalin elintarvikkeen valmistukseen. Että samat määräykset siinä kuin elintarvikkeen valmistuksessa. Plus, että pitää olla vielä, että jos se tislauspannu räjähtää, niin mihin asti se painealto menee, mihin suuntaan se menee. Ja se tyyppi, joka osaa laskea, niin se on eläkkeellä oleva suomalainen herrasmies Suomessa, se ei ole kovin halpa. Viskin varastointi kaikki, alkoholin varastointi, niin se on aika kallista hommaa sekin. Plus sitten, että saattaa olla, että on ehkä eniten verotettu ehkä bensiinin jälkeen Suomessa tai polttoaineen jälkeen alkoholi. Eikö kukaan halua kysyä mitään? Tiedätkö, niin että esitteletkö itsesi? Näet sä ton ladon tuolla? Mä oon siellä takana. Minusta on hauska, että mä tunnen mun esimiehet alasti takapäin, mut mä en saa kertoa kuka kukakin on. Voi olla, että tämä tässä eessä on Kalle Valkonen, se mestaritislaaja, mut mä en saa kertoa kenellekään. Voi olla, että tuo on Miika Lipiäinen tuolla. Mutta mä en saa kertoa edelleenkään teille. Odotahan nyt tuon mikrofonin, että pääset kokonaan maailmaan. Kysyisin vaan, että tuliko siitä viskistä hyvää? Kyllähän sitä tuli. Se on meillä on 2 releaseä tehty. Se ensimmäinen, mikä oli lokakuussa, sitten meillä oli Suomi 100 ja nyt viime viikolla 48 pullaa tuolla Tukholman viskimessuilla. Kaikki muut on arvioitu ja se on saanut niin kuin ihan huippuarviota tuolla ympäri maailmaa, koska se on uniikki tuote. Kukaan ei ole koskaan tislannut suomalaista ruista. Ja suomalainen ruis johtuen siitä, että meillä on niin lyhyt kasvukausi ja meillä paistaa aurinko parhaimpina päivinä 24 tuntia vuorokaudessa, niin se maku tiivistyy suomalaiseen rukiseen. Mä maistoin tuolla messuilla. Mulla oli uniikki tilanne, että mulla oli meidän 100% ruisviskiä. Sitten mulla oli amerikkalaisessa Kentuckysta tehtyä 100% ruisviskiä, niin ne oli kuin yö ja päivä se maku. Oli paljon intensiivisempi se meidän viskin maku siinä. Totta kai mulle maksetaan sitä, siitä, että mä puhun tolleen noin, mutta se on vaan taivaan tosi. Täällä on vielä yksi
Joo. Haluaisin tietää, että mikä on tämän pullon hinta nyt sitten, kun mä sen käyn ostamassa? Napuepullon hinta. Ja tämä viski. No älä käy sitä viskiä ostamassa, kun sitä ei ole. No vaan paljon se oli silloin, kato... 62,50. Niin, että se on... Entäs sitten tämä... Napuegini, 39,97. Just, ja niitä menee sitten. Niitä menee ja niitä on jokaisessa suomalaisessa Alkossa ja 32 maassa ympäri maailma. Halvin löytyy tällä hetkellä napuepullo, taitaa olla Puolassa. Ja kallein on joko Etelä-Korea tai Singapore, yli 90 euroa. Tuomo Tahvanen aluekehitysyhtiöstä. Hauska tavata. Onneksi olkoon loistava siis tarina tuotteelle. Kiitos. Ja yhteistoiminnalle. Minusta tämä on niin esimerkillinen tapaus siitä, että kun on intohimoa ja on niin sopivat tekijät, niin kun ja kenties ehkä vähän uskallustakin. Ja vähän uskallusta ja ehkä tuuria ja tietoa ja taitoa lähteä niin tekemään erilaista. Napue silloin, kun tuli markkinoille, niin me olin varmaan ensimmäisten joukossa, kun minä viimeisen pullon sain täältä Alkosta, paikallisesta. Kyllä. Alkosta. Ja en ole koskaan ollut gin and tonicin ystävä sillä tavalla, mutta aina kun haluan gin and tonicia maailmalla täällä jossain, niin aina mä jostain syystä otan sitä napuetta ja se on aina yhtä hyvää. Gin and tonicina. Sehän maistuu hirveältä raakana. Mutta se on gin and tonicina, se on todella hyvää. Silloin kun se tehdään sitä niin kuin brändin voittaneesta. Mutta tuli mieleen tuossa, että nyt kun 1500 pullosta miljoonaan pulloon on mennyt, niin ei varmaan ole tullut edes mieleen, että onko tarvetta muuttaa. On tullut varmaan palautetta maailmalta, eri makuja, kaikille ihmisille oma makuunsa. Niin onko koskaan niin kun puhuttu siitä, että minkälainen riski olisi, jos olisi tarvetta ruveta muuttamaan pikkusen? Ehkä sitä tämä niin kun Outlook ja pullo, kaunis pullo ja näin poispäin, ja niin kun brändinä aivan loistava, mutta niin kun makutottumuksia kuin monenlaisia, niin onko siitä ollut keskustelua? Erittäin hyvä ja ajankohtainen kysymys. Meillä on paljon muutoksia tullut tässä ja meillä on 500 millilitrainen pullo. Ja Euroopan markkinoilla se on kovin vierasta, että alkoholipullo on 500 millilitrainen. Meillä on tulossa 700 millilitrainen pullo, mikä on sitten tuolla Keski-Euroopassa ja muualla. Niin se tulee lähinnä brittien ja Saksan markkinoille. Eli sen verran tulee. Meille tulee brändimuutos pullossa, etiketti vaihtuu tässä ihan parin kuukauden sisällä. Vähän pullon muoto säilyy samana tunnistettavana napuepullona, mutta siihen tulee suomalainen design. Meillä vanha pullo on taas italialaista suunnittelua. Me saatiin suomalainen muotoilija suunnittelija suunnittelemaan sen pullon uudelleen. Se hieman poikkeaa, niin paljon se poikkeaa, että me voidaan käyttää sitä sitten meidän pullona. Tuo, että muotetaanko me sitä tuotetta, niin kyllähän me sitä muutettiin jo. Koska amerikkalaiset ihmiset on sitä mieltä, että Messianger voi heidän mielestä myrkkyä. No mehän lähetettiin pikapostina pullo tuonne FDAlle, terveysviranomaiselle, ja he tutkivat, että kyllähän kaikki tietää, tekin tiedätte sen, että kun tislataan, niin tislauksessa ei proteiinit siirry ja myrkyt on aika usein proteiinipohjaisia, ja nyt myrkkyaineet tai ne allergisoivat aineet ja myrkkyaineet ei siirry, kun tislataan, mutta se ei riitä amerikkalaisille. Kukaan ei halunnut ottaa sitä jakelun ihan sen takia. Meille yksi jakelija sanoi, että hän ei ota tätä myyntiin, koska täällä joku amerikkalainen tyyppi saa tästä krapulan. Ja krapulan takia saa potkut töistä. Se haastaa heidät oikeilta, että te olette juottanut myrkkyä, koska tässä on Messiangervoa. Niin Amerikan markkinoille meillä on nyt tullut semmoinen kuin Napue Export suunniteltu, missä on Messiangervo korvattu jollain muulla, mutta silti se tuote maistuu suurin piirtein samalla. Älkää kysykö millä. Minä yritin kysyä sitä tislaajamestari Kallelta, että millä se on korvattu, niin Kalle sanoi, että älä kysy, siinä on yli 30 muuta eri ainetta laitettu korvaavaksi aineeksi, koska Messiangervo on sen verran uniikki maku. Vitsi, miten hyviä kysymyksiä, koskaan ei kysytä. Aina on semmoinen, kun pidät, no mitä sen on, mistä se nimi Napue tulee? Miksi te kysynyt sitä? Pitäisikö se nyt sitten kysyä, että mistä se tulee? 1714 käyty meidän Tislaman vieressä semmoinen kuin Napuen taistelu. Me oltiin Ruotsin vallan alla ja Venäjä hyökkäsi Suomeen ja kenraali Armfeldin oli meidän puolella, meidän joukkoja johti ja näytti siltä jo Puolassa välissä taistelua, että me voitetaan se taistelu, mutta venäläiset oli ottanut yhdet jalasjärveläisen tyypin vangiksi ja sanoi, että näytä meille reitti selustaan. Ja suomalaisten rintama kuuli näin päin, niin ne joutui yhtäkkiä tappelemaan tuolta tulevaan viholliseen, niinpä rintama katkesi ja koko Isonkyrön väestö tapettiin.
naiset ja lapset, mitä jäi jäljelle, niin ne vietiin Siperiaan orjiksi ja vangiksi. Ja venäläiset poltti kaiken sillä kylässä, lukuun ottamatta sitä Isonkylän kirkkoa, missä ne säilytti itse hevosia. Näitä islamon tien toisella puolella on Napuen taistelun muistomerkki. Se on aika massiivisen näköinen, hieno, siinä on kiviä nostettu siltä taistelurintamalta siihen. Sillä on semmoinen pikkuinen kiveen hakattu teksti, mikä kertoo Oime Urhoilesta joku tämmöinen isänmaallinen teksti. Ja se fontti, se kiveen hakattu fontti, on se fontti, mitä me käytetään joka paikassa, muun muassa tuossa mun paidassa ja ihan joka paikassa, niin se on otettu siitä. Se on nimeltä Napue Sans. Kiitos. Tämä vaikuttava tarina. Ja näin kuluttajapuolelta sinua ja yritystäsi seuranneena, niin voin sanoa, että teiltä välittyy sellainen hyvä fiilis ja tekemisen tunnelma, että mä luulen, että siinä on yksi isoin menestyksen salaisuus, että on kiva tehdä duuni. Se on sitä rehellistä hifistelyä. Yes, näin on. Ja sitten me tässä jatketaan, annetaanpa isot aplodit ensin. Joo, varttia vailla näyttäisi kello olevan, joten ollaan sitten hyvin tasaisia ja aloitetaan näin. Eli seuraavaa iltapäivää meitä sitten isännöikin Juhani Ahola. Ja jos ei tässä nyt tule vauhtia, kun mies tulee vauhtipyörästä, niin ei sitten milloinkaan. Ja mitä tarvii tietää markkinoinnista, brändeyksistä, tuotteistuksesta ja hinnoittelusta, niin jos sitä ei tänään tässä tiiviissä tunnissa tule, niin ei tarvitse tietää mitään lisää. Et mä luulen, että anna mennä. Eli tilaajat tietää, mitä on tulossa ja millä tyylillä. Toivottavasti mahdollisimman moni saa koppeja irti nyt. Mä menen vähän tietyllä tavalla tykittämälläkin, mutta voidaan tehdä niin, että otetaan mieluummin lopussa ne kysymykset, koska niin tässä tämä mikrofonin käytön kannalta on järkevämpää tehdä sillä tavalla. Ja meillä on tuohon iltapäivän tuotteistus ja tähän työpajaosioon sitten, niin siinä on erittäin paljon mahdollisuus vuorovaikutukseen, niin hyödynnetään. Ja tämä materiaali on tarkoitus tehdä nyt niin, että tämä jaetaan heti tämän esityksen jälkeen, jos mahdollista, niin sähköpostilla tai laitetaan tuohon, että kaikki pääsee tähän käsiksi iltapäivän aikana ja pystyy pyörittämään tätä vaikka älypuhelimella. Eli muistiinpanoja voi olla hyvä tehdä, mutta ei ole välttämätön ruveta ainakaan riviriviltä kopioimaan näitä juttuja. Vähän liikuskelen täällä, niin lyhyesti itsestäni Oulaisista kotosi oleva kaveri. Lähin vuonna 1996 astelin urheilulukioon 16-vuotiaana ja jäin sille tielle Ouluun. Ja Kajaanin alue on siinä mielessä tuttu paikka, että lapsuudessa tuli aika paljon, niin me ei matkusteltu käytännössä ollenkaan. Oulaisestahan tänne kanssa joku 180 kilsaa. Ja Oulu oli jo kova juttu 100 kilometrin päähän, kun me käytiin jossakin. Ja Kajaanihan oli jo ihan luksusta, kun pääsi näinkin kauas. Mulla serkkujen perhe ja sitten yksi vanhempien perhetuttujen perhe asui täällä, niin täällä oli oikeasti niin kuin se oli semmoinen kohokohta vuodessa, kun pääsi silloin tällöin käymään täällä. Niin monesti ette varmaan tämän tyyppistä tarinaa kuule, mutta niinkin pienestä paikasta on kotoisin. Sitten niin kun vaimon kanssa on ruvennut seurustelemaan, niin ollaan kyllä matkusteltu kymmeniä kertoja kauemmas ulkomaille, mutta käytännössä Ruotsia kauempana en ollut käynyt ennen 20. Et siinä mielessä. Vauhtipyörä Ahola Oy on mun yritys, missä mä teen myynnin ja markkinoinnin parissa enimmäkseen valmennuksia, sparrauksia, mentorointeja. Oon tässä tämmöisessä BNI-bisnesverkostossa Pohjois-Suomen osalta vastuuhenkilönä, myynnin ja markkinoinnin ammattilaisten ja Suomen yrittäjien jäsenenä. Ja erityyppisiä tutkintoja on tullut tässä sitten yrittäjien ohella tehtyä, viimeisimpänä yritysneuvojan erikoisammattitutkinto. Ja lähdetään aihepiiriin. Tämä oli aamupäivän osio, niin minkä takia mä halusin herätä ennen 6 aamulla ja ajaa tänne, etten tullut suoraan tähän näin, niin oli se, että mä halusin olla oppimassa näiltä puhujilta, jotka oli tuossa aamupäivällä. Ja samalla mä halusin olla haistelemassa ilmapiiriä, minkälaisia ihmisiä täällä on paikalla, minkälaisien asioiden äärellä, että mä pystyn kustomoimaan nämä asiat tälle kohderyhmälle. Eli teille mahdollisimman hyvä niin, että täältä saadaan työkaluja, ajatuksia, ideoita. Joku tuolta slaideilla oleva asia saattaa olla niin, että ei kolaha, anna olla. Joku kolahtaa, hei, tämä oli mielenkiintoinen juttu, mäpä pohin tätä. On tulossa hinnoitteluun vinkkejä, mulla on siellä monta kymmentä slaidia, mä käyn ne hyvinkin pikaseen, niin jokainen pystyy sitten niistä ottaa, että hei, tuo idea voisi olla mulle hyvä. Niin mitenkään niitä kaikkia ei voi kukaan niin kuin kerralla hyödyntää, vaan
joku idea, tuotteistukseen on vähän ideoita, millä tavalla esimerkiksi Japanissa roskakalan hinta nousi 6-kertaiseksi yhden vuoden aikana. Siitä kerron tarinan myöhemmin. Ja ylipäätään markkinointi ja brändäykseen. Ja nyt kun mä kuuntelin aamupäivän puhujia, Mika aloitti sen City Marketin kauppiaana, niin mulla tulee mieleen se, että täällä on varmaan aika moni semmoisessa vaiheessa oman tuotteen kanssa, että tämmöisten Mikan kaltaisten kanssa pitäisi päästä juttuille ja pitäisi saada myytyä se oma idea eteenpäin. Älyttömän hyviä tuotteita, ihan varmasti semmoisia omaperäisiä, valtaosalla varmasti kainuulaisia tuotteita, jotka pitäisi saada ihmisten tietoisuutta. Suurin ongelma, että se tavara ei vielä myy, on se, että sitä niin harva tietää, että sitä on olemassa. Jollakin voi olla tilanne toisenlainen, mutta valtaosalla on varmaan tilanne se, että markkinat on pieniä, olet ehkä käynyt torilla myymässä tai jossakin sitä tuotetta. Niin nyt on tarkoitus, me palataan näiden äärelle tuossa iltapäivän aikana ihan kunnolla sitten niin kuin ajatuksella, ja tarkoitus, että tästä päivästä jää itselle muistiinpanoja ja sitten jää vielä to-do-listoja niin kuin sillä tavalla, että hei, tämä on se juttu, missä mä otan askeleita ja laitetaan heti toimeksi. Mä olin yhdessä Facebook-ryhmäkeskustelussa eilen illalla mukana. Joku kyseli siellä vinkkejä yritystoiminnan kehittämiseen, että kuka voisi auttaa. Mä kävin kommentoimaan ja laitoin, että mulla on tuosta toimialasta tuntemusta, on ollut kasvattamassa tuo edellinen työ helpommaksi siivous kotihoitopalvelut, niin lähdettiin nollilta 1,2 miljoonaan 6 vuoden aikana, yli 60 työntekijää oli siinä vaiheessa niin kuin kirjoilla. Niin toimiala oli mut tuttu, pystyttiin jopa tonnin markkinointikustannuksella kasvattaan 350 000 vuodessa myyntiä. Niin se vaati niin sanottuja Facebookin ja muun niin kuin ilmaisia konsteja ja jälkihoitoa. Niin mä olin siinä keskustelussa mukana ja laitoin, että en ole oikea henkilö auttamaan, mikäli ette halua tehdä välittömiä toimenpiteitä. Eli käytännössä, jos mä olisin sparraamassa, mentoroimassa, niin tarkoitus on se, että käydään ideoita läpi, ja jos tulee mieleen, että nettisivuilla joku asia pitää korjata, me kirjaudutaan sinne ja se korjataan. Jos tarvii tehdä kampanja Facebookiin, niin se tehdään niin sanotusti heti tai ajastetaan lähipäiville. Mä tykkään semmoisesta niin kuin välittömästä toiminnasta, sitä, että ei suunnitella, jahnata ja mietitä liikaa. Totta kai suunnitelmallisuuskin on tärkeä. Täältä työkaluja nyt mietintään. Miten kuvailisit 1-2 virkkeellä, mikä se sun ratkaisu asiakkaalle on? Pystytkö sä kertomaan, onko se ratkaisu tai tuote, mikä se on? Jos tulee torimyyntitilanne, tai hissipuhetilanne, sä törmäät ton Mikan kanssa, joka on City Market-kauppia, sä kysyt, että hei, sulla oli joku tuote, niin menneekö senat sakasi, vai pystytkö sä 2 virkkeellä kertomaan niin, että mielenkiinto herää ja Mika kysyy lisäkysymyksiä? Hissipuhe on yksi tärkeä, mä käyn sen tänään myös läpi, koska se, että me osataan nopeasti, lyhyesti esitellä, mitä me tehdään, mitä tuotetta tai palvelua me myyään. Minkä takia se sun ratkaisu tai sun tuote on parempi kuin jonkun toisen? Millä tavalla se erottuu? Ei sillä tavalla, että haukutaan kilpailijoita, vaan se oma tuote, niin siinä on jotakin ainutlaatuisuutta. Ja jos se tuote ei erotu muista, niin ei se tule menestymään markkinoilla. Ei se pääse sinne kaupan hyllylle, jos ei se jollain tavalla. Sen ei tarvitse olla, niin kuin aina puhutaan tästä hinta-asiasta, niin ei tarvitse olla välttämättä halvempi. Eikä todennäköisesti voikaan olla halvempi, koska harvalla meistä on mahdollisuuksia ja resursseja, niin kuin tämä Valion henkilö puhuu siitä, että ei ole resursseja lyödä heti isoja tuotantolaitoksia ja laittaa isoa volyymiä. Jos on pienempi volyymi, pitää myydä paremmalla katteella. Jos myydään perunaa suoraan tuonne tehtaille, Vihannissa ainakin yksi perunatehas, niin kilohinta on hiukan eri kuin että menet torille myymään, eikö? Ja tässä täytyy suhteuttaa myös se, että kuin ison sä haluat siitä omasta bisneksestä. Voi olla ihan hyvä juttu sekin, että sä myyt torilla, jos sä saat siitä riittävän volyymin ja sitä volyymista katteen. Kate itselle, mitä jää viiva alle. Koska se skaalaaminen vaatii aina hommia. Ja tämmöinen kysymys, mihin aika harva pystyy vastaamaan monesti
mihin mäkin törmään. Kun mä törmään viikoittain kymmeniin eri yrittäjiin, 1300 käyntikorttia vaihdettuna 4 vuoden aikana, niin kuin henkilökohtaisesti verkostoitumistilaisuuksista, niin monta kertaa, kun mä joltakulta kysyn vaikka kahden kesken, että hei, miksi asiakkaat ostaa just sulta, niin siellä on sitten se natsakasi. No, hyvä asiakaspalvelu ja laatu, kustannustehokkuus ja muuta niin kuin, okei, ne voi olla hyviä juttuja, miten sä perustelet sen laadun. Onko tehty asiakastyytyväisyystutkimus, onko se joku riippumaton tutkimus tai muuta vastaavaa. Joo, eli tämä on niinku se sun tarjoaman lähtötilanne. Mikä on sun tömäkkä lupaus asiakkaalle? Eli kuka on sun asiakas ensinnäkin? Ei niin, että sun asiakkaita on ihan kaikki vauvasta vaariin. Jos me lähdetään miettimään tarkemmin, niin ne on tietynlaisia kohderyhmiä. Jos puhutaan suoraan kuluttajista, se voi olla, että te myytte jonkun, joku myy niin kuin sen tuotteen, kun Valiukin myy sen tuonne Citymarketeille ja muille, niin se loppukäyttäjä, kuka se on? Tullaan tähän vielä tarkemmin. Mikä on asiakkaan ongelma? Mihin se tarvii sitä tuotetta? Onko se tuote niin kuin oikeasti välttämätön ihmiselle, tarpeellinen? Minkä tarpeen se sillä kuluttajalla voisi täyttää? Fatseri sininenkään suklaalevy niin ei ole välttämätön yhdellekään ihmiselle, mun tietääkseni. Ja miten sä ratkaiset sen asiakkaan ongelman tai tarpeen, koska tuotteita voidaan profiloida eri tavalla. Se saattaa olla vaikka tämmöinen ego-pohjainenkin juttu, miksi sä haluaa ostaa tietynlaisen tuotteen. Se, että miten se on se tuote brändätty. Aika moni meistä katsoo vähän toisella silmällä, kun viereiselle linjastolle menee kaupan kassan jälkeen sitä ruokaa, että minkälaisia, ei välttämättä sillä lailla niin kyyläten tai katteellisesti, mutta ihan uteliaisuutta, että minkälaisia ruokia muut ostaa. Ja on kuullut, että osa ihmisistä on jopa tarkkoja siitä, että mistä kaupasta mitäkin kehtaa ostaa, kun siellä ollaan katsomassa. Ja sitten ihan pienillä paikkakunnilla, niin se on vielä varmasti niin kuin, millä keinoilla erotut kilpailijoista, onko sulla jotakin konsteja, ja pystyisikö sulla olemaan joku niin kuin tömäkkä lupaus asiakkaalle. Silloin kun me lähdettiin myymään sitä siivouspalvelua 2009 syksyllä, niin me käytiin yhdessä sparrauksessa. Siinä oli 2 kokenutta yrittäjää, jotka vähän haastoi meitä, ja niiltä tuli semmoinen ajatus, että ne kysyy sitä, että mitä te niin kuin luppaatte asiakkaalle. Jos te teette flyerin, niin mikä siinä on se luppaus asiakkaalle? Meillä oli semmoinen 100-prosenttinen tyytyväisyystakku. Ja me testattiin, että toimiiko se. Mä ajattelin ensin oikeasti, että tuolla ei ole merkitystä, että ne ei asiakkaat välitä tuosta. Ja sitten me pistettiin tutustumistarjous. Mutta kun me mentiin ovelta ovelle, oltiin laitettu flyerit ensin sinne uusille omakotialueille Oulussa ja mentiin sitten ovelta ovelle ja kysyttiin, että ollaan että saitko tämmöisen esitteen vastikään? Niin useampi ihminen niistä heti, niin kuin, jos puhutaan, että me käytiin 200 ovia siinä lyhyessä ajassa, niin useampi otti esille, että tuo herätti kiinnostuksen, että mitä tuo tarkoittaa tuossa tarvittiin tyytyväisyystakkuun. Ja me päästiin perustelemaan se juttu. Eli se herättää ajatuksen siitä. Vastikään luin semmoisen, siis näin mainoksen, jossa oli 110% tyytyväisyystakkuu. Mä ihmettelin, että mitä ihmettä, että onko se tullut kirjoitusvirhe. Ja mä sitten halusin tarkistaa, että mistä on kyse. Niin se oli sillä, että jos sä ostat sen, se oli ravintovalmennus, jos sä ostat sen valmennuksen, sanotaan se on 100 € hinta, niin jos sä et ole tyytyväinen, sä saat 110 € takaisin. Miettikää. Rohkia veto ja herättää luottamusta. Eli joku selkeä luppaus asiakkaalle ja tavallaan se tarinoiden kautta lähtee syntymään, että mulla on hyvä esimerkki, kun mulla on 3 lasta. Tänä vuonna täyttää 11, 8 ja 3 vuotta. Niin tämä vanahimmainen, eli esikoinen, niin 6-vuotiaana se keksi yhtäkkiä, kun vaimoni kanssa he teki noita mehiläisvahakortteja. Kuin moni muuten tietää, minkälaisia on mehiläisvahakortit? No niin, ei ole monta. Eli se on semmoisia mehiläispalaa, niin kuin tavallaan kuutiotyyppisiä, sitä laitetaan silitysrauvalle ja sillä silitysrauvalla veellään sitten semmoiselle tietynlaiselle
vähän kiiltävälle paperille, niin niillä saa tehtyä tosi tyylikkäitä ihan joulukortteja tai mitä tahansa kortteja. Ja se innostui siitä hommasta, ne teki niitä, että Ella sanoi, että minusta tulee korttikauppias, mä perustan kaupan. Me ajateltiin, että no jeesitäänpä tuossa hommassa. Ja ensin tehtiin niistä semmoisia kalentereita ja sitten me tehtiin niitä kortteja, niitä tehtiin kymmenittäin ja mentiin messuille myymään. Ja kun mentiin messuille myymään, niin siellä keskeistä oli se, että minä en ollut roolissa, tyttö oli siinä ja mä olin siellä taustalla. 6-vuotiaan kanssa piti kuitenkin sinun kassalipasen noin, niin olla vähän siinä niin kuin silmällä. Niin se alkoi mahtavasti kertoa tarinaa siitä, niin kuka tahansa asiakas katsoi silmiin, niin se heti sillä messulla, niin se oli ylivoimaisesti paras myyjä koko tuvassa. Aina kun oli se yksi, niin se alkoi kertoa, että hei, mä oon tehnyt tämmöisen mehiläisvahakortteja. Tällain, ensin mä laitan näin silitysrauvalla ja sitten se selitti niin kuin noin minuutin tarinan. No miettikää omalle kohdalle, jos sulle 6-vuotias tyttö selittää tuommoisen ja kattoo silmiin, niin pystytkö sä niinku mentaalisesti nostamaan keskisormen ja lähteen kulkeen, vai kuunteleksä sen tarinan loppuun, ja jos sulla se kolikko löytyy, niin sä 2 tai 3 eurolla ostat yhden kortin. Niin se tarinan kertominen, nyt tossa se hissipuhe, niin hän muokkasi sen itse ja keksi. Ja poika, tämä keskimmäinen on ollut myös mukana vastaavissa hommissa, niin se tarina lähtee syntymään. Ja siksi tämä torimyyntityyppinen tarinan kerronta on aivan keskiössä, että kun te haluatte päästä tämmöisten kauppiaiden ja muiden vaikuttajien juttusille, niin se tehdään ihan ohi mennen eri tilanteissa, jossa sä pääset kommunikoimaan, niin sä myyt sen tarinan niin, että se toinen ostaa sen idean siitä jutusta. Ja se voi olla lyhyt hetki, jossa sä myyt sen idean niin hyvin, että toinen tarttuu, että hei, hän haluaa kuulla lisää. Voitko tulla meille esittelemään tuota tuotetta? Mä järjestän sulle semmoisen, vähän niin kuin leipäkonsulenteilla aina näitä tarjoilupisteitä, niin samantyyppinen. Tähän mä haluan, että tänään mietitään itse kukin sitä, että mikä on se lyhyt tarina, jolla sä tempaset ne ihmiset mukaan. Eihän ne ihmiset sitä korttia, sen korttejahan saa ostamallakin. Se oli kyllä tosi tyylikäs, mutta se, että nehän osti sen tarinaa, että 6-vuotias istuu messuilla, se on maksanut vuokraa siitä 2 päivästä jonkun 100 €. Se on itse tehnyt ne kortit ja se on itse myymässä. Niin sehän se on se juttu. Ja mä tiedän, että täälläkin on ihmisillä, teillä on hyviä tarinoita sen takana, miksi te teette sitä, mitä te teette. Siinä voi liittyä todella niin kuin koskettaviakin tarinoita, että miten se on lähtenyt. Aika monet jutut on lähtenyt niin sanotusti autotallista, niin kuin tiedätte. Niin se, että se miksi syy on tärkeä siellä tarinan takana. Tunne asiakkaasi. Käydään lyhyesti tämä, koska näihin palataan sitten työstöosiossa. Miksi asiakas ostaisi juuri sulta? Mitä myyt? Mikä se sun tuote oikeastaan on? Onko se selkeä joku yksittäinen mauste? Pussi vai minkä tyyppinen se on? Milloin asiakkaalla on ostoikkuna auki? Esimerkiksi kuntosaliyrittäjien kanssa on paljon jutellut, että milloin ihmiset lähtee niin kuin massoittain tavallaan haluaa ostaa kuntosalikortin. Sehän ei ole niin kuin ihan ympäri vuoden, vaikka ympäri vuoden tämä ostetaan, mutta tiedätte varmaan, että kesällä ei ole hyvä aika myyä. Et jos saisit 3 kuukautta myyä kuntosalikorttia, niin tammikuu, huhtikuu ja sitten tuo elosyyskuun taite. Siinä on parhaat spotit myyä kuntosalikorttia. Milloin se, joka ostaisi sulta tuotteen, nyt mä mietin tässä samalla niitä isompia ostajia, jotka ostaa volyymina niitä tuotteita, niin milloin se tekee ostopäätöksiä, milloin esimerkiksi tämä Mika ja hänen alaiset, niin milloin heillä on oikeasti se niin kuin päätösten teko. Onko se ympäri vuoden vai onko se tietyt kuukaudet? Jos tuote on sesonkituote, milloin se pitää myyä, että se ehtii sinne, jos se on vaikka niin kuin, sanotaan, että syys-talvikauden tuote, niin pitääkö se olla myytynä jo niin kuin se juttu myytynä keväällä, että tuotanto ja muu ehditään hoitaa niin, että se on sillä kaupan hyllyllä. Ketkä asiakkaiden mielestä on sun kilpailijoita? Ketä asiakas ajattelee, että on sun kilpailija?
keltä muulta se voi ostaa sen tuotteen. Valiolla on aika selkeät kilpailijat ja ainakin isot kilpailijat. Mutta kenen kanssa sä kilpailet siitä, jos sä haluat sinne kaupan hyllylle, niin sitä hyllytilasta. Ja se ei välttämättä, se hyllytilan saaminen, niin, että kuinka paljon sitä tietylle tuoteryhmälle hankitaan, niin sekin voi olla, että siinä on tietty joustovara. Että se saattaa olla vähän niin kuin tämmöinen, vähän niin kuin sivussa oleva tuote, että se ei ole just sun tuote, mikä kilpailee sen niin kuin vastaava tuote. Ja ketkä eivät ole asiakkaitasi. Oli ihan loistava tilanne, kun mä olin kuuntelemassa tai osallistumassa yhteen verkostoitumiskokoukseen. Ja viimeinen hissipuheen pitäjä sanoi, että kun, jos suosittelette mua, niin älkää tuoko mulle asiakkaaksi alle 700 000 euron liikevaihon yrityksiä, äläkäkään tuoko toiminimiä. Rohkia veto. Eli hän toi esille, että hän haluaa osakeyhtiötä, jolla on jo niin kuin lähtökohtaisesti työntekijöitä jonkun verran. Rohkia on rohkeutta miettiä, että kuka ei ole sun asiakas. Ei sitä, että kaikille kaikkia. Ketkä ei ole? Siis totta kai sieltä voi joku yksi poikkeamalla. Esimerkiksi meillä oli siinä siivouspalvelussa niin, että me 30 ikävuotta piettiin semmoisena tiettynä rajana. Että alle 30-kymppiset, no niin, alaikäinen ei tarvitse siivouspalvelua, koska vanhemmat vastaa siitä. Opiskelijavuosina, niin kellään ei ole varaa maksaa, käytännössä lähes kellään ei ole varaa maksaa siivouksista, eikä ole järkevää 11 neliön opiskelijaboksia tai 44 yksiötä, kaksiota siivoutta. Se tarve tulee silloin, kun mennään omakotitaloon ja alkaa olla vähän hynää. 25-30 ikävuoden haarukassa ollaan vielä aika tiukilla rahan kanssa noin lähtökohtaisesti. 30 jälkeen lähtee tilanne kohenee, syntyy se toinen lapsi perinteisesti, vaimo on kiireinen myös töissä, silloin tulee tarve. Niin me otettiin 30 ikävuotta ja siitä ylöspäin mentiin ruuhkavuodet, sitten otettiin keski-ikäiset erikseen ja sitten otettiin nämä seniorit. Niin me rohjettiin, mä kerran sanoin, mä olin kauppakorkeakoulussa puhumassa markkinoinnista ja kuluttajakäyttäytymistä, niin mä sanoin suoraan, että alle 30 on persaukissa, että me ei haeta niitä asiakkaaksi. Niin se luennoitsija, joka oli kutsunut mut puhumaan, niin sanoi, että anteeksi, mutta mä oon 29-vuotias, mä oon teidän asiakas. Mä olin sillä, että no niin, poikkeus vahvistaa säännön. Joo. Onko asiakkaalla joku polttava ongelma, mihin se hakee ratkaisua? Ihan jokainen kysymys ei välttämättä kolaha. Se riippuu niin siitä sun tuotteesta ja palvelukokonaisuudesta, ratkaisusta. Mitä uutta ja hyödyllistä sun asiakkaan tarvitsisi kuulla? Esimerkiksi tämä terveysteema, mistä oli puhetta, niin tämä on tosi voimakkaasti esillä. Yhä enemmän nämä salaatit, niin jos katsotte, että mitä silloin meikäläinenkin oli lukiossa, niin ei tämä salaattibuumi ollut tämmöinen, että sitä on oltava joka paikassa tarjolla, tai vegevaihtoehto ja muuta. Tämä on muuttunut merkittävästi, niin jos sulla on idea, mitä uutta ja mitä hyödyllistä sun asiakkaan pitäisi kuulla, niin sen markkinoinnin vinkkelistä on huomattavasti helpompi saada se koheryhmä kiinnostumaan sitä sun jutusta. Esimerkiksi sosiaalisessa mediassa, niin varmaan aika moni on huomannut näitä, että 5 vinkkiä, miten parannat toimeentuloa tänä vuonna ja 3 vinkkiä, miten tuut onnellisemmaksi ja muuta, niin sulla olisi hyvä olla myös tämän tyyppistä sisältöä. Mikä tarina sytyttäisi sun asiakkaan ja loisi luottamusta sinuun? Eli se asiakas ja tämän tarinan jakaminen, niin hyvä esimerkki, olin pari kuukautta sitten valmentamassa myyntiä ja markkinointia, molempia yksi päivä, kokonainen päivä oli, niin siellä oli paikalla semmoinen, se oli 55-vuotias suunnilleen naishenkilö, ja hän oli aloittanut siivoustyöt jo 11-vuotiaana. Ja mä vaan niin kuin kysyin näin, sitten ihan tuolta takkaan, että hei, miksi sä teet mun tuota siivoushommaa? Ja se kertoi siinä sen tarinaa, että kun hän 11-vuotiaana sai tämmöisen, niin kuin hän pääsi tekemään jonnekin sitä, ja sitten se jatkui sitä eteenpäin, ja tietyssä vaiheessa, kun hän oli niin hyvä siivoamaan siellä omalla työpaikalla, niin
se pomo sanoi, että jos sä perustat oman siivousfirman, niin hän ottaa sut tänne heti sopimussiivoojaksi. Ja se siitä lähti perustamaan. Sitten mä kysyin sen jälkeen, kun se oli kertonut parissa minuutissa oman tarinan. Kysyin läsnä olevilta, että hei, kuin moni olisi halunnut mielellään kuulla ton tarinan Facebookista ja se herättäisi luottamusta. Kaikki viittasi. Kaikkien mielestä ainoa moka, mikä tehtiin, oli se, että me ei kuvattu sitä samalla, kun se kertoi sen tarinan. Se oli jopa, niin kuin, vaikka se lyhyesti kertoi, niin se oli koskettava. Siihen oli helppo tarttua siihen tarinaan, että mahtava tilanne, että 11-vuotiaana on lähtenyt aputyttönä siivoamaan ja sieltä tullut. Ja nyt tekee sitä, mitä tekee. Mä tarinan voimaa niin kuin painotan teille, että ja Mikakin aloitti siitä ja kertoi siitä, että tarinoiden merkitys sen tuotteen takana on tosi tärkeä. Miten se on syntynyt se tuote? Joo, ja auttaako se tuote jotenkin jossain asiakkaan niin kuin tavallaan tarpeessa tai ongelmassa? Ja sitten rohkeus miettiä, ihanne asiakas. Tästä monesti kuullaan ja harva tätä pohtii. Vaikea sun on saadakaan ihanen asiakasta, jos et saa määritellyt. Eli minkälainen, täällä on siis yritysasiakas ja kuluttaja-asiakas, niin kuluttaja-asiakkaalta on hyvä tietää lähtökohtaisesti, että noin ikä, perhe- tai elämäntilanne, koulutus, työelämän status, asuinpaikka, harrastukset. Ja mitä se ihminen arvostaa? Jos siihen Mikan settiin vielä pallaa, niin sillä oli, Mikalla oli siinä heti alkuun laatu, valikoima ja hinta. Et he on niinku laatu, valikoima ja hinta, niin siellä City Marketissa selkeästi eriyttänyt toisistaan, että asiakas löytää. Ja yritysasiakas, toimiala, liikevaihto, luokka, sijainti ja päätöksenteko huomioitavat asiat. Et millä tavalla se yritysasiakas, jolle sä oot tekemässä, niin millä tavalla se päätöksenteko etenee. Et sulla olisi jonkunlainen käry siitä, että onko se niin kuin semmoinen asiakas, jonka kanssa paiskataan kättä ja se on siinä sovittu, vai onko se niin, että se menee pitkässä kuusessa niin kuin isompien firmojen kanssa. Voi hyvinkin olla, että sillä päätöksentekoon osallistuu vähintään 6 tai 7 ihmistä ja ne istuu alas. Eli täytyy miettiä sitä myös niin päin, että mikä on sen asiakkaan ostoprosessi sieltä käsin. Yes. Siinä oli vähän alustusta siitä, että kuka on asiakas ja miksi se asiakas ostaisi. Sitten mennään brändäykseen ja markkinointiin tässä kohtaa. Ja täällä on nyt, mä voin täältä lukia, kun tää on vähän huono nähdä tätä tekstiä, kun se on niin huonosti kirjoitettu alun perinkin. Eli tässä on yksi helsinkiläinen parturi, jonka ohi kävelin lastenvaunujen kanssa 2011 kesällä. Poika oli siinä nukutuksessa, niin parturitarjous, konesiili ALK 10E, kysy myös väripaketteja, ja tuolla on vähän tilaa loppunut kesken. No niin, kuinka moni täältä paikalla olevista naisista lähtisi tuonne kysymään sitä väripakettia, jos sattuisi kohdalle? Tanjakaan ei, vaikka olet Helsingistä, niin. Joo, tämä oli siellä Korkeasaaren, vaan tuon Linnanmäen lähellä. Okei, siinä on, tämä hakee koheryhmänä eri asiakkaita, niin kuin kaikki ymmärtää, että tuolla on todennäköisesti enemmän miespuolisia ja en tiedä sitten, uskaltaako sanoa, että jopa laitapuolen kulkijoita. No tässä on sitten tämmöinen kuin parturikampaamon päätähti, joka antaa sitten tuolla, vaikka ei ole mikään superhyvä, mutta jonkunlainen yritysilme, joka herättää luottamusta, että siellä on sentään niin kuin käytetty jotakin kuvapankkikuvia, kunnon kuvia nettisivuilla, että se mielikuvan luominen, kuin tärkeää sillä on. Etiketit ynnä muut. Joo. Tässä mulla on brändäykseen liittyen aina tämä ja markkinointiin, niin lyhyesti saatte tämän katsoa tarkemmin, mutta silloin kun me se siivouspalvelu saatiin vauhtiin, niin me mietittiin se mitä juttu tarkasti ja lähdettiin myymään tarkoituksella 3 tai 4 tunnin siivouksia. Ja sen takia me tehtiin tutustumistarjous 3 ja 4 tunnin siivouksesta, ja 4 tuntia oli vielä houkuttelevampi. Ja sitten kenelle, niin me haettiin, niin kuin äsken kerroin, koheryhmänä näitä ruuhkavuosiporukkaa uusilta omakotialueilta.
ja mietittiin, että siellä on rouvalla, joka päättää perheessä, saako sinne astua joku muu jalalla siivouksen merkeissä vai ei, niin silloin tämmöinen olo siivouksen suhteen. Tämä oli se niin kuin karrikoitu ajatus. Eli ennen kuin teet markkinointia, niin sun on hyvä tietää, että mitä sä oikeasti myyt, kenelle sä myyt ja miksi asiakas ostaa sulta. Tässä jotkut asiat toistuu, mutta se on tarkoituskin, että ne painuu kunnolla mieleen. Meidän joensuulainen, tai nykyään Joensuussa tuo Jussi asuu, niin Jussi ehti lähteä. Tämä on Outokummun Facebook-ryhmästä, mä bongasin tämmöisen autokorjaamon. Itse asiassa, jos mä suomen kieltä osaan itse, niin tuossa autoperässähän pitäisi olla viiva. Auto ja konehuolto. Vai onko se niin kuin auto ja konehuolto? No niin. Okei, bongannut tuommoisen mainoksen, jossa on 45 euroa tunti, korjaamotuntityö. Ainakin Oulussa, mitä mä tiedän näitä hintatasoa, niin semmoinen hyvä ei-merkkikorjaamo, niin siellä se on joku 75 euroa tunti. Sitten kun mennään tänne tämän tyyppiseen paikkaan, niin kuin Pörhö, niin se on kai 100 sen huitehilla, onkohan 95 euroa tai jotakin. Mutta se, että meidän ei tarvitse ihan sekuntikattua, niin me saadaan heti mielikuva siitä, että kumpi on todennäköisesti semmoinen niin kuin pajamainen autokorjaamo ja kummassa sitten on yläkerrassa siellä mahonkipöytien takana johtajat. Ja tämä ei ole tarkoitus, että kaikkien pitäisi olla tämmöisiä, vaan se, että me tunnistetaan se, että mihin me käytetään markkinointitoimistoa tai jotakin apuna mainostoimistograafikkoja, niin mihin haitariin se lähdetään viemään se, että jos me laitetaan, niin kuin Tanja sanoi hyvin tuossa ruokailussa, että jos sä niin kuin laitat liian hienon tuotepakkauksen, ja sitten sä maistat sitä, tää olikin pettymys. Että pitäisi olla niinku aika lähellä sitä, mitä se tuote niinku vastaa. Että tarkoituksenmukaisuus siinä, että haluatko näyttää kotikutoiselta vai? Se yksi kommentti, sekään niinku ei oo, se ruvat vaatteella koreineen tyyppinä, että ei saa alikaan laittaa. Joo, ei. Ei kannata ali. Mieluummin pikkusen yli, mutta ei missään nimessä ali. Joo. No tässä on hyvä esimerkki, nyt mä palaan tähän tämän mielikuvan merkitykseen, niin täällä on meidän ensimmäisiä siivouslahjakortti. Meillä oli siis tämmönen, tää oli meidän mainos se, mikä meni postilatikkoon. Tämmönen. Meillä oli tämmönen tosi törkiä halpa tutustumistarjous. Ensin me testattiin, ja täällä oli niin kuin mustalla tekstillä, ja näitä oli painatettu ja viety sinne postilatikkoihin. Tälläkin me saatiin kauppaa. Sitten jossain kohtaa, kun käytettiin sanotaan, että jonkun tasosta graafikkoa sitten apuna siinä hommassa, niin saatiin ehkä vähän jo luottamusta herättävämpi tämä keskimmäinen. Ja tuo oikea puoleni on vaan tuommoinen rollappi, jolla saa mielikuvia luottua. Ja suositus muuten, kun menette messuille ja muuhalle, niin nuo rollapit ei maksa kuin noin niin kuin satasen luokkaa. Niin kannattaa kyllä, niin okei, graafinen suunnittelu siihen voi olla, riippuen minkälaisen tutun saat tekemään, mutta ehdottomasti rollappia kannattaa käyttää, koska se herättää heti luottamusta siihen, että tämä on tosissaan, täällä on rekvisiittaa, siinä on niin kuin mainostoimiston tekemä rollappi selän takana, kun sä esittelet jotakin, niin aivan eri juttu. Eli se mielikuvien luominen, mutta tässä niin kuin hauskaa on hinnoittelun kannalta nyt se, että tällöin, kun me aloitettiin, niin käytännössä tällä tutustumistarjouksella sä pystyit saamaan joulun alla vielä siivouksen. Seuraavina vuosina me ei joulun alle annettu käyttää tarjouksia ollenkaan, mutta eka vuonna. Sä pystyit saamaan 2009 joulun niin kuin aaton aattona siivouksen käytännössä 11 euroa tunti. Kaikki tajuaa täällä, että se on tappiollista meille, ellei me saada jatkomyytyä siivouksia. Niin. Silloin, sitten kun brändi oli täällä suunnilleen 2014, kun mä olin viimeistä kertaa vielä mukana, mä 2015 tammikuussa jäin pois. 2014 joulun alla siivous maksoi sinä samana päivänä 23. päivä 12. niin 45,90 tunti. Eli hinta niin kuin nelinkertaistui. Ja mistä se johtui? Miksi meillä oli, täällä meillä oli 8 siivousta ja täällä meillä oli
30-40 välillä siivouksia päiväaikana. Niin tämä niin kuin hintamielikuva-asia, että kumpaan luotetaan, se on niin kuin hyvin keskeinen tuossa. Joo. Yrityksen arvonkasvusta voisi kertoa pitemmin. Tämä on Sarasvuolta pöllässyt tämän idean. Ja käyn tämän hyvin lyhyesti ja tuun tuonne maineeseen takaisin. Eli laskutus pitäisi yrityksen pyrkiä hoitaa tietysti mahdollisimman tehokkaasti. Mieluiten vielä niin, että sä oot etukäteen laskuttanut, se on mieluiten, jos mahdollista. Sä oot kaikesta työstä saat, ennen kuin sä oot sen tehnyt, niin etukäteen rahaa. Se on ideaalinen tilanne ja se ei isojen toimijoiden kanssa onnistu, mutta sitä ennen sun pitää tehdä niin kuin nyt pyrkimys 2017-2018. Pitäisi tehdä enemmän parempia sopimuksia. Sitä ennen, jotta sä voit tehdä enemmän parempia, niin sun pitää päästä itse johtamaan neuvotteluprosessia. Jotta sä voit johtaa neuvotteluprosessia, niin sun täytyy pystyä esittämään asiakkaalle ratkaisupöytään ennen kuin se ehtii kysyä ehtoja. Ennen kuin se ehtii haastaa sua, niin sulla on jo ratkaisupöydällä. Jotta sä saat ratkaisupöydälle, sun täytyy oikeasti ymmärtää sen yrityksen tavallaan se ongelma tai tarve kunnolla. Ja jotta sä pääset siihen, niin sulla täytyy olla luottamus. Kun sä menet tarjouspyyntöä tai muuta tekemään, sä et pääse antaa edes tarjousta muuta kuin retorisen tarjouksen, ellei sulla synny luottamus sinne. Ja mistä se luottamus syntyy, niin maineesta. Ja tämän maineen merkitys nyt siinä, että maine syntyy siitä, että tapaa turhaan, paljon turhaan ihmisiä. Tarina leviää ja mahdollisimman moni aluksi on uusi idea aina tyrmätään. 3% asiakkaista on aloitteellisia. Meitä monta kertaa kuullaan, niin se alkaa se tietty muoti, osa on muodissa, edelläkävijöitä ja osa ei. Niin tämä maineen merkitys, mä tätä haluan korostaa kaikille, että sun pitää saada se tuote tutuksi. Mitä useammalle ihmiselle sä saat tuutattua ja kerrottua sen tarinan tavalla tai toisella? Esimerkkinä yksi idea, millä tätä voisi tehdä, niin on se, että sä oot tehnyt itsestä 30 minuutin tai minuutin videon. Ja sä jaat sitä videota sun koheryhmälle katsottavaksi. Jos sä haet näitä kauppiaita, jolle sä haluat tuotteen läpi, saat vaikka kauppialle sähköpostia kerta pari, laitat sen, että hei, kato video, mä mullistan sun kaupan ja perään soitto, tapaaminen kauppaa kohti. Se on tää mahdollisimman monelle, mitä useampi ihminen tuntee sut, sen parempi. Wayne Gretzky, legendaarinen jääkiekkoilija, sanoi, että 100% laukauksista, jotka jätät ampumatta, ei mene maali. Yhä enemmän tulee ihmisiä vastaan, mitä useammalle sä kerrot, sitä enemmän tulee niitä, jotka ei tykkää siitä sun jutusta, mutta sitä enemmän tulee myös niitä, jotka tykkää. Mä itsekin syyllistyn siihen, että mä mainostan liian vähän. Mä menen sillä lailla, että mä saan rehennellä muille, että mä viime vuonna käytiin markkinointiin muutaman satasen, ja senkin lähinnä niin kuin melkein jo viihdearvon vuoksi. Et kokeillaan vähän, että kun kauppaa tulee niin sanotusti itsestään, kun mä muuten olen aktiivinen verkostoitumalla ja somessa niin kuin ajankäytöllinen, ilmaiseksi ei voi mainostaa, se vaatii vähintään ajankäyttöä. Meidän pitäisi laittaa ja investoida markkinointiin, jotta meidän maine kasvaa. Ja mistä kuuluu sitä tarinasta? No niin, siellä on muutama vuoden takaa tytön kuvakin. Mistä kuuluisesta tarinasta sä haluat tulla tutuksi, sun yritys? Se pitäisi saada tuutattua maailmalle. Oho, nyt meni väärään suuntaan. Tuo. Ja sitten näitä lisäarvon tuottamisia. Tässä lyhyesti. Coca-Cola laittaa enemmän rahaa sisällön tuottamiseen kuin mainostilan ostamiseen. Minkä takia? Siksi, kun tietää, että tieto liikkuu silloin, kun se on kiinnostuvaa, erottuvaa ja riittävää hyvää, jota koheryhmä haluaa kuulla. Jos sä teet hyviä juttuja, niin kuin esimerkiksi varusteleka. Kuinka moni tietää varusteleka? Niin, miettikää, millä jutulla ne on saanut leviään sen homman, niin ne on niitä ihan koomisia tarinoita, ihan typeriä ideoita, mitä ne luukuttaa. Ne on tahallaan niin kuin vinksallaan se touhu. Sillä ne on päässyt maailmalle jo. Niin se, että ne saa silloin asiakkaat markkinoimaan ittiä. Kun me lähdetään jakamaan niitä videoita kuluttajina, niin se on niin kuin se juttu. Tässä on muutama esimerkki vaan tuohon.
No on lähinnä niin kuin B2B, että miten esimerkiksi kolme elintärkeää taitoa menestyvälle yrittäjälle. Mutta mitä vinkkejä sä voisit antaa siihen sun tuotteeseen ja sen tuotteen ympärillä oleviin asioihin, mitkä asiakkaalle voi olla tärkeitä, niin mitä vinkkejä sä voisit antaa, mistä se kiinnostus herää? Personal trainerin kannattaa antaa vinkkejä, miten laihtuu tai tämän tyyppistä. All right. Hinnoittelun perusteita. Täällä mä Ollis Leppäseltä sain, aika moni täältä varmasti Olliksen tunteekin, Intotalon, niin tarjoaa asiakkaille vaihtoehtoja. Me tehtiin yhden valokuvaan ja yrittäjän kanssa tämä sama homma, eli laitetaan tämmöinen kevyt karsittu versio. Ja tässä on muuten tärkeä, että kallis, paras tuote aina vasemmalle ja ylös. Kun hinnoittelet, kun laitat niin kuin positio näin tuotteita, niin vasemmalle ja ylemmäs tulee aina parempi tuote. Kevyt versio, perus ja sitten premium. Ja tämä premium on tärkeää olla hintamielikuvana siellä. Ruotsissa yksi pizzeria, missä on kallein pizza, niin se oli $10,000 suunnilleen maksaa. Ja seuraava oli muistaakseni 120 kruunua tai 125 kruunua suunnilleen, eli joku 13€. Niin se vaan sillä hintamielikuva luo sillä yhdellä törkeen niin kuin kalliilla pizzalla, ja sitten se pystyy, ne muut hinnat ei tunnu ollenkaan niin pahalta sen rinnalla. Ja tässä sitten tähän minimihinta, tuotantohinta, sehän on, täytyy olla niin kuin minimi, ei sillä kannata, ei sitä tule bisnestä, jos sä tuotantohinnalla myyt. Asiakkaan vertailukohta, jos sä et anna itse asiakkaalle sitä vertailukohtaa, niin asiakashan googlettaa ja katsoo, että mitä vaihtoehtoja on olemassa. Laadukas ja kallis tuote sitten tuolla, eli kun asiakas kokee arvoa ja hyötyä siitä. Ja kalliimmasta halvempaan, täällä on yksi esimerkki Business for Punks -kirjasta. Mä nappasin, Ollis laittoi mulle nämä kuvat myös, koska mä olin hänen valmennukselta bongannut näitä. Niin täällä on tämmöinen työkalu niin kuin hinnoittelu, niin tässä on esimerkiksi Lager Ipas, tuo Stout ja Porteri, niin tässä on ensin tällainen niin kuin 20-24€ haitarissa. Ja täällä, tai nämä voi olla kruunujakin tässä kohtaa, mutta sitten täällä on vaihdettu järjestys niin, että Stout on täällä vasemmalla, 28, Porter 26, IPA 24 ja Lager 24. Ja tämmöisessä tilanteessa me saadaan monesti se asiakas ostamaan se, ei ihan premiumi, mutta siitä seuraava niin kuin sieltä keskiväliltä. Ja me päästään tähän siihen, että täällä kun oli, kallein oli 24, niin täällä nyt halvin lähtee 24, ja näillä toisilla tuotteilla luodaan sitä hintamielikuvaa niin, että haetaan se tietty tuote. Mä ihmettelin esimerkiksi Lidlissä joku aika sitten, siitä on jo aikaa kun kävin, niin katsoin, että toinen vehnäjauho maksoi, erikoisvehnäjauho muistaakseni 86 senttiä ja toinen maksoi 87 senttiä. Mikä idea tässä on? Että ei sillä varmaan oikeasti ole mitään merkitystä sentillä muuta merkitystä kuin se, että minun kaltainen kaveri otti sen halvemman. Lidli helpotti mua valihteen. Voi olla, että siinä oli parempi katekki heille. Mutta siis pienillä ohjauksilla, niin tämä hinnoittelun kannalta, niin nyt jos teillä on niitä tuotteita, niin te voitte miettiä, että jos teillä on se maustepussi tai muu, niin onko sitten joku pikkusen parempi tuote, jolla te luotte sitä hintamielikuvaa ylöspäin. Joo. All right, katsotaan, että ollaan tiittappelissa. Ja taktisia vinkkejä, nyt mulla on täällä tämmöinen kuin nikkolenda.com, niin tuolta löytyy vielä enemmän, mutta mä käyn nyt ihan pikaa nämä läpi, koska saatte ideaa, että minkälaisia juttuja hinnoittelussa voi huomioida ja pallaa siihen asiaan sitten, kun sä saat sen materiaalin käsiin, niin niihin kohtiin, mitkä sua kiinnostaa enemmän, paneudu niihin. Voit vetää muahakin hihasta ja kysyä. Niin hinnoittelu on tämmöisiä taktisia vinkkejä, niin selkeästi tässä huomataan se, että jos sä pystyt vähentämään sen, että nyt kun puhutaan, valtaosahan täällä myy tuotteita selkeästi, ei varsinaisesti palvelua, niin tuotemyynnissä on erittäin hyvä, että on tämmöisiä niin kuin 0,99, niin tässä nähdään konversioprosentti, kun laitat tuotetta myyntiin, $1 ja 99 sentillä.
selkeästi parempi kuin ollaan noin eurohintaisessa. Sitten kun mennään tähän 1,99 vai 2 euroa tai 2 dollaria, niin tuossahan se on niin kuin yli 100% enemmän myyntiä, kun laittaa se 1,99. Ja täällä vähän pienempi on ero, ja täällä se alkaa tasoittua, täällä 5,99 ja 6, niin sillä ei ole juuri merkitystä. Eli on iso merkitys, minkä takia kannattaa käyttää näitä senttihintoja, ei tasahintoja. Ei välttämättä tarvi absoluuttisesti joka asiassa, mutta tuotteilla yleensä saa olla hyvin tarkka hinta. Ja tässä onkin, eli yritä vähentää tätä ensimmäistä numeroa, pottaa se kakkosesta ykköseen, ihan tällä pilkkukikkailulla. Ja sitten yksi tärkeä juttu, että tämmöinen niin kuin tunteeseen perustuva tuote, ei rationaalinen tuote, niin siellä tasahinnat. Ei mun valmennus käytännössä, jos mun valmennus maksaa 199,99 €, niin tehän pidätte mua vitsinä koko jätkiä. Se on 200 €, eikö? Elikkä tämmönen niinku kelekkasafari, niin tasahinta, 45 € tai 100 € tai jotakin. Mut sitten kun mennään tämmöisiin konkreettisiin tuotteisiin, mitä täällä varmasti valtaosa myy, niin täällä on hyvä tehdä näitä pilkkukikkailuja. Kaupoissa on paljon tuotteita. Jenkeissä käytiin toissa kesänä, niin mä kattelin aika paljon, siellä oli 77 €, 87 € niin kuin loppuvia lukemia. Seiskaa on muuten ruvettu käyttämään 9 tilalta. 97 €, niin sä et voi sanoa, että se on 100 €. Mutta jos 99 €, niin sä voit sanoa, että tuo oli 100 €, kun kaveri kysyi, paljon se maksoi. Se oli 100 € pintaa, 97. Seiskaa käytetään nykyään aika paljon siinä. Täällä on sitten tämmöinen tavuja, syllabille on tavu, niin se, että kuinka paljon siinä on tavuja. 27 € 82 € on pidempi, niin kuin, enemmän tavuja kuin sitten 28-16. Nämä on tämmöistä hyvin nippeli juttua, mutta näistä saattaa olla erityisen paljon hyötyä, kun täältä yksi tai kaksi kankolahtaa. Sitten tämä on tutkittu myös, että kannattaa laittaa niin päin, että plus toimitusmaksu. Ja tässä peruste oli semmoinen, että jos mä lähden vaikka tämmöistä puhelinta vertailemaan netistä hintoja, niin mä katson sen niin kuin absoluuttisen ostohinnan tälle puhelimelle. Ja mä vertaan niitä hintoja. Ja jos se toisella on vaikka se 10 € enemmän, niin mä katson, että okei, tuolla on halvempi. Ja sitten kun mä menen sitä ostamaan ja se tulee vähän lisämaksua toimituksesta, niin se että tavallaan se tuotteen hinta kiinnostaa kuluttajaa, ei toimituskulut niin kuin karikojen. Jotkut on tästä toista mieltä, mutta tämän tutkimuksen mukaan se oli näin. Sitten mieluummin laittaa näin, että jos maksetaan iso summa, niin maksetaan erissä 5 €. Okei, 5 × 99 ei ole edes 499. Mutta se, että jos sä voit esittää sen niin, että 5 tasa-errää, vaan 35 € erää, niin okei, kuulostaa pieneltä. Ja sitten, kun saat purettua vaikka päivittäisiin kustannuksiin. Tässä on ajatus aina, että vasemmalla on se, mikä ei ole niin hyvä juttu, ja täällä on se parempi. Sitten tuo hintalapun sijainti niin tuotteessa niin on parempi ollut tuolla vasemmalla alhaalla. Ja sitten pienemmän fontin käyttö, niin hinta tuntuu pienemmältä. Täällä on paljon. Sitten täällä on tämmöinen, sitten tämä hintakikkailun kanssa, niin että noin 5 000 € maksaa joku tuote tai palvelu, niin se, jos on tasahinta 5 000, niin asiakas tinkaa sitä enemmän. Olette varmaan huomannut, että nettiautossa tai kauppoja, kun myydään jotakin omakotitaloa, niin harvoin siellä laitetaan tasahinta, että tasan 200 000, vaan se on vaikka 202 000. Että siellä tavallaan se neuvotteluvaran jättäminen, niin tässä on ollut ainakin näin, että tämmöinen ei-tasahinta, niin siitä asiakas onnistuu tinkaamaan vähemmän. Tasahinnasta tingataan enemmän. Okei. Tässä on sitten se hintamielikuvan luominen, että mitä muuta myös myyään. Ja täällä sitten vähän amerikkalaistyyppisesti, että ei pelkästään hinta, vaan tuonne, että meillä on jo 2387 onnellista asiakasta liity heidän joukkoon.
Sitten tässä, että jos tulee uusi versio markkinoille, niin vanha hinta kannattaa nostaa lähemmäs uuden hintaa, koska jos vanha versio maksaa $17 ja uusi 25, niin se ero on sen verran isompi, että tuossa sitten pihimpi ottaa helposti tämän, mutta jos tämä hinta menee lähemmäs toisia, niin me helpommin tartutaan siihen uuteen versioon. Joo, tuossa on myös käytetty vähän pienempää fonttia. Ja tuossa on otettu pois tämä euron tai dollarin merkki, siitä on ollut hyötyä. Ja tämä on ehkä semmoinen, mihin kannattaa hetki pysähtyä. Rule of 100 on tämmöinen sääntö, eli jos, että jos mennään $100 tai eurosta ylöspäin tai alaspäin, niin kannattaako antaa euromääräinen vai niin kuin prosentuaalinen alennus. Niin täällä on tässähän on esimerkiksi kyse, että on, tuohan on 20%, niin 35 on isompi, eli silloin kun mennään yli 100, niin kerro se niin kuin valuuttamääräinen alennus. $35 kuulostaa paremmalta alennukselta kuin 20%. Mutta sitten kun tullaan 100 alle, niin silloin kannattaa kertoa prosenttialennus, koska se on isompi. Tämä on semmoinen, että jos on hinnoittelussa, niin kannattaa ottaa huomioon. Ja sitten semmoinen vinkki, että 37,89, jos siitä 23% antaa alennusta, niin asiakas on ihan sekaisin, että pitäisi laskea laskukoneella. Sä kävelet ohi. Kun Tanja kertoi just, että miten asiakas käyttäytyy, niin 5 metriä sitten mennään vähän lähemmäs ja sitten kun ei tajua, niin meidän on helppo lähteä sivuun. Ei me jaksa tarvita laskukoneen kanssa leikkiä. Eli tavallaan se selkeää, että 25%, niin päästään suunnilleen, että paljonko kannattaa antaa alennusta. Sitten asiakkaat arvostaa tämmöistä, niin kuin, tässä on epäjohdonmukainen ja tässä on johdonmukainen tämä hintakehitys. No niin, tässä oli taas tuo, tuolla on laitettu perustelu tuonne, tuommoinen tyhjennysmyyntityyppinen peruste, niin se on ollut hyvä. Tähän kannattaa myös pysähtyä. Kun on laitettu, niin kuin kaikki pizzeriat, mihin mä oon törmännyt tähän mennessä, laittaa aina sinne vasemmalle ylös se ykköstuotteen, joka on niin kuin margariitta tai joku yhdellä kahdella täytteellä oleva. Ja sitten se pizza numero 27 on fantasia, jos saat ottaa 4 täytettä, eikö? Pitäisi tehdä just toisinpäin. Täällä on oluen hinnat laitettu ylhäältä alaspäin, niin että täällä on halvempi ja täällä on kalliimpi, niin keskimyynti tuossa on 24 sentin eroa. Ja tiedät, että se pitkässä juoksussa ja isossa volyymissa vaikuttaa. Ja täällä on perusteltu myös se, että se referenssihinta, kun se lähtee sieltä, niin kun sä menet sinne ravintolaan, niin sä alat katsoa sitä ylhäältä alaspäin tätä hintoja. Niin sä nopeasti löydät sitten tämän, että referenssihinta lähtee 10, niin aika moni ostaa tästä. Ei viite ostaa tuota alinta. Ja sitten tämä niin kuin hinta laskee tässä, niin ei toimi, mutta sitten tuo laatu, niin se on ymmärrettävä, että alaspäin mennään, niin laatu heikkenee. Tämä on semmoinen kanssa, mikä kannattaa niin kuin funtsia, että miten sen hinnoittelun laittaa sitten, kun, jos laitat enemmän tuotteita esille, vaikka nettisivuille verkkokauppaa. Ja tässä on taas tämä, että vasemmalle kalliimpi tuote, paras tuotepaketti vasemmalle ja siitä mennään tuonne päin. Joo. Ja tässä niin päin, että ensin se originaalihinta ja sitten alennus, se on parempi niin päin. Ja mieluummin näin, että mitä kaikkia saat, 70 tuotetta saat $29. Sitten tämmöisissä vähän niin kuin high-end tuotetyyppisissä luksustuotteissa tai muussa, niin tuommoinen alennusten antaminen ei ole niin tavanomaista, ei niin toimivaa, mutta sitten taas täällä esimerkiksi T-paita, niin sen kaltaisessa tuotteessa semmoiset alennukset on ihan tavallisia, se toimii.
Ja täällä on laitettu sitten tämmöinen loogisuusjuttu, että me halutaan ymmärtää asioita ihmisinä, niin 4 pizzaa ja rajaton määrä täytteitä ei ole niin hyvä kuin 4 pizzaa. 4 pizzaa 6 täytteellä $24, koska me 6 × 4 = 24, niin se on looginen juttu, meidän helppo ostaa silloin. Joo, tuossa oli sama juttu. Ja luksustuotteissa näin, että ensin tuote ja sitten hinta. Tässä oli sitten tämä vehnäjauhoesimerkki, minkä kerroin, niin purukumiesimerkki. Eli kun sä laitat pikkusen eri hinnan, asiakkaan on helpompi tehdä päätös, vaikka asiakas tietää, että ne on sisäänostohintana samanhintaiset tuotteet. Ja sitten tämmöinen käyttötavara tyyppinen tuote, niin tässä on niin päin, että ensin hinta ja sitten tuote. Oliko poikkeama tuohon edelliseen näin. Tässä oli vähän niin kuin pikabriiffausta, aika tarkkoja taktisia vinkkejä, osa näistä hinnoittelusta. Jaha, mennään tuotteistukseen tässä kohtaa. Ja tämä tuotteistus on tärkeä juttu miettiä, että miten me laitetaan se, että miten me esitetään meidän ratkaisu asiakkaalle niin, että me helpotetaan asiakkaan ostamista. Ja meidän täytyy muistaa, että kulu, vaihtoehtoiskustannus ja menetetty optio on niin kuin ihan eri asiat, että jos asiakas käyttää rahaa kuitenkin kauppaan todennäköisesti vaikka 10 euroa, se voi olla käyttämättä, se on se kulu. Se voi ostaa jotakin muuta, mutta mitä se menettää, jos se ei osta tuotetta? Mitä se kauppias, jolle sä tarjoat tuotteita, menettää? Meneekö se sun tuote kilpailijalle? No jos sä pystyt kertoa jonkun menetetyn option, esimerkiksi sä saat aikaan semmoisen ilmiön, että asiakkaat haluaa, niin kuin K-kaupoille esimerkiksi, niin asiakkaathan kertoo vinkkejä, että me halutaan tänne halakoja oven pieleen myynti. Niin jos useampi ihminen käy sanomaan niille paikallisille kauppiaille ja muille, että me halutaan tota tuotetta, niin sillähän on menetetty optio silloin sillä kauppialla. Jos hän ei ota niitä tuotteita, niin asiakas hankkii ne muualta ja hän ei pääse vetämään välistä. Kauppiaan tarkoitus saada kuitenkin välistä. Niin me mietitään tätä tuotteistusasiaa. Siinä mielessä, ja nyt tuotteistukseen liittyen on tämmöinen sinisen meren strategia olemassa, lisää, korosta, supista, poista. Meidän pitäisi pystyä miettimään aina meidän liiketoimissa, varsinkin vuosittain uudelleen, että mitä meidän pitäisi lisätä, mikä on semmoinen, mitä me pitää korostaa tässä, supistaa tai poistaa kokonaan. Miettikääpä omppuhotelli. Niillä on henkilöstökulut vähän pienemmät kuin monella muulla. Mutta oletteko huomannut muuten hinnan, niin ei se nyt ihan superhalapaa ole mennä omppuhotelliin. Eikö? Eli ne on poistanut käytännössä melkein kokonaan henkilöstön liiketoimintakonseptista ja sen takia päässyt sinisemmälle merelle. Joo, tähän tullaan palaamaan. Jos myyt palveluita, niin sä voit sen palvelukokonaisuuden paketoja 1 tuotteeksi, eli sä saat tämän, tämän ja tämän palvelun yhtenä pakettina. Ja jos sä myyt tuotteita, niin mitä huolto- tai tukipalveluita sä tarjoat siihen oheen? Mulla on velipojalla ATK-firma Oulaisissa, täältäkin asti käy väkiä siellä ja ympäri Suomen käy jopa. Niin kuin siis okei, osa ostaa niin kuin soittamalla ja näin, mutta mä tiedän, että Seinäjoelta on Oulaisiin kuitenkin joku 200 kilometriä matkaa, onkohan sanotaan siihen kanttuun. Niin sieltä käy yksikin kiinteistövälittäjä niin asioimaan säännöllisesti siellä. Mistä se johtuu? Onko tietokoneiden myynti niin hyvä katteista hommaa? No ei varmaan ole, varsinkaan kun isot kilpailijat myy tietokoneita halvalla. Velipoika on siihen sen huoltopalvelun, se että se käyttövalmiina se kone, niin niillä huolloillahan se tekee sen liksa. Ja sillä, että se käyttövalmiiksi tekee sen koneen heti, rakentaa sen koneen tai myy läppäri, niin se myy siihen sitä palvelua päälle. Muuten olisi lappu luukulla jo aikaa sitten. Eli kun myyt tuotteita, mitä palvelua sä tarjoat siihen osaan? Jos sä myyt isommalle ostajalle, niin onko sä parempi toimitusvarmuudelta tai jälkihoidolta tai muulta? Mitä muuta sä tarjoat siihen päälle? Tarjoatko sä sen, että sä käyt kerran kuukausi esittelemään niitä tuotteita?
Joo. Tässä on oikeastaan pari slaidia enää, ja tässä on tästä roskakalasta esimerkki, mitä mä sanoin tähän tuotteistukseen, niin Japanissa oli aikoinaan tämmöinen tilanne, että sekisapa, tämmöinen makrilli kala, niin oli ihan niin kuin roskakala hintakategoriassa. Mutta sitten ne kalastajat keksi keskenään tämmöiset säännöt ja sertifikaatin sille, että mitä kalaa saa kutsua sekisapaksi ja mitä saa niin kuin myyä sillä nimellä, niin se piti kalastaa tietyltä alueelta. Tän voitte googlettaa tämän tarinan, jos haluatte, niin Jari Parantainen on kirjoittanut tästä. Tietynlaisella vavalla piti, verkkoja ei saanut käyttää, koska verkko vahingoittaa kalaa. Ikijemetekniikalla piti päästää se kala päiviltä. Ja sitten ei saa punnita, hinta neuvotellaan aina sitä. Jos sä punnittet sen tuotteen, niin se on pilalla. Ja kalastajat alkoivat noudattaa itse näitä sääntöjä. Eli kalastajat keskenään teki siitä tämmöisen niin kuin scarcity, niukkuustuotteen. Että tämä on luksustuote. Vuoden aikana se kuusinkertaistui se hinta. Ne pystyi itse tekemään sen. Mutta se vaatii, että ne on messissä oikeasti. Eli he löi niin kuin viisaat päät yhteen ja oli valmiita tekemään. Niin tavallaan tämä tuotteistuksen idea siitä, että mitä juttuja, täälläkin saattaa olla semmoisia tuotteita tai muita, mihin sä pystyt saamaan jonkun idean, että mitä sä edellytät, että on. Niin kuin tässä on tuo Jussi kertoi justiin tarinaa niistä, että mitä sä saat kutsua viskiksi. Nähän jotkuhan ne on keksinyt aikoinaan nämä säännöt. Nämä ihmisten keksimiä sääntöjä. Joo, mä näytän tuon seuraavan oikeastaan tuohon slaidiin, me palataan tauon jälkeen. Sitten kun ruvetaan käymään niitä työpajoja. Tässä tuli aika tykityksellä paljon juttuja, niin otetaanpa tähän väliin nyt kysymysmahdollisuudet. Niin mulla on just varttia vaille kohdalla, niin ollaan niin kuin aikataulussa, mutta kysymyksiä jos esitetään, pidetään sitten pienehkö tauko ja lähdetään sitten siihen tuotteistusjuttuun tai tähän työpajajuttuun mun ohjeistuksella. Niin nyt saa haastaa ja kysästä. Varmasti tuli jo niin paljon asiaa, että joku juttu jäi mietityttä. Sait puheenvuoron. Mitäs nyt keksisi? Mikä hinta jää? Paljon sinä maksat tunti, jos sä haluaisi parrata oikein niin kuin semmoisen henkilön kanssa, joka niin kuin sanoo suoraan ja noin, ei välttämättä rumasti. Joo, rumasti. No niin, se on tiukka. Ei välttämättä. Joo, ei välttämättä. Joo, hyvä kysymys. Okei, mulla on niin kuin, vähän riippuen millä menetelmällä, webinaarityyppisesti, jos mä oon vetänyt, niin on ollut satku alkaen tunti. Plus alvi. Mitä? Ei 99. Ei ole 99, se on 100. Kato, mä en pelleile. Siinä ja sitten mutta läsnävalmennuksessa vähän pitää huomioon sitä etäisyyttäkin, mutta sanotaan näin, että mulla on ollut 100 ja 600 euroa haarukassa tuntihinnat, mutta harvemmin kuitenkaan 600, mutta ei missään henkilökohtaisessa parrauksen ton tyyppinen, niin 100 kahden haarukassa tunti, kattoen sen kokonaisuus, että miten se tulee. Kyllä se siinä pysyy kuitenkin. Joo. Joo, siinä haitarissa se on. Tuosta hinnoittelusta vaan mietin, että onko tehty paljon suomalaisia tutkimuksia, missä noita hinnoitteluja on mietitty. Tämä ei selkeästi ollut suomalainen. Tämä ei ollut suomalainen, tämä oli tosiaan jenkkiläinen, mutta mä en hirveän paljon törmää Suomessa ehkä, siellä olisi kysymys tuolla, suomalaisiin törmää vähemmän ja ne on enemmän, niin kuin, mihin mä törmään, niin on just tämmöisiä, niin kuin Jari Parantainen on hyvä tuotteista ja niin hänen kaltaisia, että hän on poiminut muualta tietoa ja sitten tuo ne niin kuin suomen kielellä meille muille tietoa. Mut mä en ole paneutunutkaan tuohon aiheeseen niin syvälle, että en ole mitään yliopistotutkimuksia käynyt googlailemaan. Multa vaan ihan kommentti, eli varmaan moni tuntee Seppo Saastamoisen, niin olen ollut siinä yhdessä koulussa 7 vuotta, niin se kyllä melkoista koulutusta piti tästä hintomaailmasta. Ja sitä ennen oli vielä Keskon kouluttama niin sanotusti, niin kyllä siinä piti pyöräyttää päät ympäri. Ja no, joku ehkä tuo tietääkin, että miten Sepolle on käynyt niin kuin sen hinnoittelusuhteen. Eli hän on Tokmanin ketjun tällä hetkellä suuri omistaja. Ja niin edespäin, mutta
hänelle oli tämä hintamaailma, ja just käytiin näitä samoja, että en tiedä oliko Seppo jo 90-luvulla niin jenkkimaailman käynyt läpi, mutta se oli niin kuin huvittava tämmöinen välimerkki, että kun hän niputti paljon tuotteita, kympillä, montako ja niin edespäin, niin yksi vanhempi rouvahenkilö meni katsoa, että kynttilöitä oli 2,95 markkaa kappale. Ja siinä juteltiin Sepon kanssa, niin se mummu kysyi, että montako näitä saa kympillä. Niin siinä yksi kaupparatsu sanoi, että 3. Ja se nappasi saman tien 3. Sai ehkä vähän rahaa takaisin. Kyllä, joo, ja tähän liittyen, niin esimerkiksi R-kioskihan on tehnyt systemaattisesti näitä, että 2 juomaa 4 tai 2 juomaa 5 eurolla, niin semmosia, ja mä R-kioskin, niin joka myy niitä, sitä franchise-myyjiä etsii, tai näitä franchise-kaupanpitäjiä ja kauppiaita etsii, niin se sanoikin siitä, että he on ihan systemaattisesti tehnyt sitä, että he yrittää saada niin kuin ihmisen ostaa, että se jättää enemmän rahaa sinne liikkeeseen, että 2 niitä vissypulloja saa 4 eurolla ja 2 batteria saa 5 eurolla, että sillä tavalla, että ja sitten siellä on muutenkin niitä yhä isompia, että aina ostat joku 2 suklaalevyä tai 4 suklaalevyä kympillä tyyppisiä, että yritetään saada niin kuin kate-euroja sinne vaan enemmän jäämään. Eli pidetään ihan pieni tauko ilmeisesti. Pidetään joo. Oikeastaan, jos mä asettelen nuo koneet ja muut valmiiksi, niin jos tullaan 13 yli takaisin, että vartti ylipäästään aloittaa, niin se riittää mulle kyllä. Niin mä ehdottaisin semmoista, mulla on tuossa aikanippu kysymyksiä, ja mä sain tuon materiaalin laitettua helpon linkin taakse, kun nythän se on tuommoinen hirviä oksennus tuolla tuo urli, niin mistä löytyy, niin ajattelisin näin, että jos tehdään 3 hengen ryhmiä, ja niin, että vähintään 1 siitä ryhmästä, niin kun, että 1 outo ihminen sulle on, vai tunnetteko te kaikki toisenne? Vai onko niin, että kato sillä tavalla, että jos sä puhuttiin te 2 tutun kaskenen kanssa, olet viimeisen 20 vuotta puhunut, niin ei tule välttämättä tätä uusia ideoita, niin sen takia 1 ulkopuolella, että rakennetaan 3 hengen ryhmiä, jossa on vähintään 1, jota et tunne etukäteen. Ja se linkki, niin tehtäisiin niin, että mä laitan nuo kysymykset esille, ja saatte sen linkin nyt, kun kaikki pääsee älypuhelimella siihen, kun mä laitan helpon linkin, niin voisitte käydä hetken aikaa katsoa sitä materiaalia niin kuin silmäilemällä läpi, että mitä siellä on semmoisia tärkeitä itselle olevia pointteja. Ja sitten sen jälkeen aloittaa keskustelu ja tehdä samalla muistiinpanoja, että tavallaan puhumalla aukaistaan niitä juttuja. Ja me myöhemmin tullaan sitten siihen hissipuheeseen, jonka mä lupasin, niin mä sen vielä sparrailen sen hissipuheen erikseen, mutta ensin on hyvä käydä nämä. Niin tässä on nämä kysymykset, minkä äärellä olisi tarkoitus mennä nyt, niin ihan selkeästi, että mikä se tuote on, mitä sä myyt, niin ei tarvitse välttämättä koko repertuaria, mutta vaikka 2-3 tärkeintä tuotetta, mitkä sulla on tarkoitus saada myytyä. Ja ketkä on asiakkaitasi, ja siitä eri segmentit, tarkoittaa sitä, että me haettiin esimerkiksi erityyppisiä, niin niille eläkeläisille niin me myytiin pienempiä siivouksia silloin. Niille myytiin niitä erityyppisiä palveluita. Tavallaan se, että ketään eri segmenttejä, siinä oli se 3 selkeää segmenttiä, millä oli. Ja sitten, miksi asiakas ostaa niitä sun tuotteita? Siis, miksi asiakas ostaisi juuri sinulta? Mun pitää korjata tuo tuohon. Elikkä, miksi asiakas ostaisi just sulta sitä tuotetta? Elikkä se voi vaikuttaa, sun oma persoonakin voi olla tärkeä. Sitten tuotekehitys ja markkinointi ja myynti, niin tämä ei ollut kysymys, vaan mitä pitäisi tehdä lisää, ehkä uutta juttua, mitä et vielä tee, vaikka blogi tai vlogi, videoblogi tai joku. Mitä kannattaisi korostaa, minkä olet huomannut, että on hyvä juttu? Ja sitten, mitä kannattaisi supistaa, mikä on semmoinen homma, mitä kannattaa tehdä vähemmän? Ja mitä voit poistaa kokonaan? Esimerkiksi mä tänä aamuna kävin yhden erittäin hyvän bisnesystäväni kanssa niin läpi sitä, että mitä mun kannattaisi, kun mä katson viime vuotta, niin mistä mun liikevaihto tulee ja mitkä on ne niin sanotut, mä vähän karrikoin tahallaan teille, mitkä on ne roskakeikat, jotka mun kannattaa niin kuin hinnoitella niin, että mä en niitä joudu tekemään enää niin paljon, että mä saan aikaa tehdä eri juttuja. Justiin Heikki Saari on myös tuolta Oulaista kotosi, niin hänen kanssa puhuttiin siitä tuossa tauolla, että tavallaan kun aluksi me otetaan
bisnesvalmentaja ja muuten, niin me otetaan vähän kaikki keikat, mitä saadaan, ja se hintakaan ei ole niin merkityksellinen. Mutta sitten kun se oma referenssiarvo ja muu kasvaa, niin me saadaan, ihan samoin kuin palkansaajana, me halutaan, että meidän palkka pikkuhiljaa nousee. Niin sama juttu, niin se, että sä alat enemmän hinta ohjaamaan niin, että sä saat niitä oikeampia keikkoja, mitkä on sulle tehokkaita ja ajankäytöllisesti. Sama juttu. Aluksi todennäköisesti sä myyt näin paljon tuotteita, jos sulla on 20 erilaista, ja sitten kun sä huomaat, että ajan myötä, niin aika monesti se käy niin päin, että sulla suppenee se valikoima, supistuu, ja sä myyt, huomaat, että nämä 4 tuotetta onkin ne, jotka on killereitä, mun kannattaa kaikki panokset laittaa näiden 4 tuotteen markkinointiin ja tuotantoon. Niin huomioi tämäkin. Joskus käy niin, että laajenee, joskus vähenee, niin miettiä sitä, että mitkä jutut olisi niin kuin sun tuotekehitys, markkinointi, myynti. Ja jokainen saa itse fokusoida niihin näissä, mihin haluaa nyt, koska ollaan niin eri tilanteissa. Minkälainen sun myyntiprosessi on? Miten sä teet asiakashankinnan? Miten sä ajattelet? Uskotko sä, että ne tulee noin vaan? Esimerkiksi mulla itselläni on se, että mä oon somekanavissa voimakkaasti esillä, kohtuullisesti löydyn Googlesta, ja, eli digisome, ja sitten mä verkostoidun, eli mä oon paljon joka paikassa niin kuin verkostoitumassa. Mä saan sitä kautta niin sanottu, että hieno termi on inbound, eli mulle tulee pyyntöjä, että hei, voitko tulla sparraan, voitko tulla kaverisuosittelijan. Entä minkälainen on asiakkaan ostoprosessi? Ja mietit sitä, että onko se, jos sä meet myymään itsestään tuotetta tai perustat jonkun ruohonjuurikaupan ja myyt siellä, se on erityyppistä, mutta jos sä haluat nyt sen tuotteen tuonne City Marketin Mikalle, niin koetapa miettiä, miten se Mika ostaa. Nakittaako se sen oman alaisen osastopäällikön juttu sille sun ja tekeekö lopullisen päätöksen Mika, miten se vaikuttaa. Eli mietit oikeasti sen ostajan housuihin, että minkälaisen niin kuin mankelin läpi sun pitää mennä ennen kuin se tuote on hyllyssä. Millainen on ihanne asiakas? Eli vielä vähän tarkennetaan täältä ihanne asiakas tuohon. Sitten mitä lisäarvoa voisit tuottaa koheryhmälle, koska jos sä haluat olla esillä, haluat, että sun maine kasvaa, niin sun tarvii, tai sun olisi ainakin hyvä tuottaa sitä lisäarvoa. Eli nyt esimerkiksi tuossa mä justiin ostin tuossa tämmöisen, mä käytän nimiä kehonpuhdistuskuuri, tämmöisen tuotteen, niin mä muutaman kappaleen tommosia, niin mä testailen, että saahanko tästä tää neste liikkeelle. Niin mitä lisäarvoa, niin esimerkiksi sä voisit näistä, niin live-video tai video, jossa sä kerrot, että hei, tää on huikea tuote parhaalle kaverille. Se sanoo, että on vähän turvotusta ollut joulun jälkeen ja muuta. Mä sanon, että vetä se 3 päivää näitä. Tässä on tyyli ennen ja jälkeen kuva. 30 kiloa lähti painua. No se oli vähän kevennys. Mutta varmaan niin kuin hoksaat, että säkin oot miellyttävä tyyppi, niin sua mielellään kattoo. Niin kuin siis heti herättää sellaista niin kuin myötätuntoa, mukava kattua, kun sä kertoisit tuommoisen tarinan ja kerrot näistä tuotteista, että miksi sä oot itse niin innostunut, että kun näillä on saatu nesteet kiertoon ja mikä se onkaan se hyöty sulla. Mä vaan karikoin. Mutta se, että mitä vinkkejä sun kannattaa antaa siihen. Jos oot aloittamassa puottaa painoa, tää voi olla hyvä tuote. Jos koet, että esimerkiksi saunassa kun hikkoilet, niin tuntuu, että on semmoista niin kuin likasta se hiki. Siellä on silloin myrkkyjä ja muuta. Okei, ja mikä olisi se sun tömäkkä lupaus asiakkaalle? Onko se 110% tyytyväisyystakkuu vai mikä juttu se on, millä sä saat semmoisen, että asiakas kiinnostuu siitä lupauksesta? Sen takia 110% oli ihan huikea, että mun oli pakko selvittää, että onko tuo kirjoitusvirhe vai onko tuo yrittäjä kaheli. Niin tämmöiset kysymykset, niin näitten äärelle. Ja se mun materiaali löytyy nyt netissä, niin saatte kokeilla heti, eli vauhtipyora. Ei ääkkösiä, vauhtipyora.fi/Kainuu. Niin siellä on linkki, mistä sun pitäisi saada auki tämä materiaali, jota sä voit sellailla nyt. Ja katsotaanpa, että onnistuuko kaikilla se niin. Kaikilla ei ole älypuhelinta, mutta ei se ole pakko käyttää sitä materiaalia. Muutenkin voi pohtia. Niin. Että kun ensimmäinen saa materiaali auki ja toimivaksi, täällä ainakin on noheva taistelija, niin kuin sanotaan. Joo. Ja se muuten toimii, valitettavasti tuo toimii paremmin nyt vaakassa. Eli kun laitat vaakaan puhelimeen, sä voit siirtää matriisia mihin suuntaan haluat.
Okei, eli lähdettäisiin liikkeelle nyt niin, että nämä kysymykset mielessä, mitkä täällä taululla on, ja saat silmällä nyt tota materiaalia, poimi sieltä jotakin hyviä koppeja tai ideoita, jos siellä oli. Eli poimit sieltä jonkun idean ja sen jälkeen kolmen hengen ryhmässä, niin aloittakaa keskustelut näistä ja tee itse muistiinpanoille, perustele kaverille, niin rakennetaan semmoiset kolmen hengen ryhmät, että jokaiselle on yksi outo naama siinä. Ja mä oon tässä koko ajan käytettävissä, että voi pyytää, voiko vetää hihasta, niin. No niin, jatketaan eteenpäin ja vaihdettiin tosiaan sijainnit näin, että kaikki on mahdollisuus nähdä toisia. Hetken päästä käydään semmoinen näpäkkä kierros läpi, että jokainen, jolla on se idea, niin pääsee jakamaan siitä muutamia ajatuksia muille, mutta ennen sitä mä käyn tässä nyt, kun tämän nauhoituksen takia on järkevää tehdä nyt tämä paketti, niin mä kerron idean hissipuheesta, sen rakentamisesta ja sen jälkeen jätetään se hissipuhe hetkeksi, käydään tämä kierros läpi ja kierroksen jälkeen sitten vielä rakennetaan se hissipuhe. Puhekassaan, mä tuossa aikaisemmin kerroinkin hissipuheesta ajatusta, että mihin me tarvitaan sitä, meillä tulee tilanteita. Tämän tyyppisissä tilaisuuksissa tulee monesti, että hei, pääset esittelemään itsesi 15 sekuntia tai 30 tai sekuntia tai minuutti. Ja mä oon tämmöisiä hissipuheita kuullut nyt vuosien aikana tuhansia, niin kuin sanoin, että aika paljon keijanpuristuksia. Niin tässä on tämmöinen yksi malli hissipuheelle. Näette tämän sieltä materiaalistakin, niin tämä idea on siinä, että jos sulla on tämmöinen maks 60 sekuntia saat esitellä itsestä, niin nimi, yritys ja oma rooli, mitä sä teet siellä. Mullakaan ei oikeastaan ole paljon merkitystä sillä, että mä oon toimitusjohtaja, koska mä toimin yksin, tarkoituksella. Juha Ahola, Vauhtipyörä Ahola Oy, yritysvalmentaja, niin kuin tässä on esimerkiksi yritysmyynti- ja markkinointivalmentaja. Mä oon laittanut tähän tämmöiseen oman esimerkin. Miksi voitte luottaa minuun, eli esimerkiksi referenssejä, varsinkin nyt pieninä toimijana, niin kuin meistä valtaosa on. Se on eri asia, jos sä oot UPM:stä, oli tuossa tauolla puhetta UPM-toimitusjohtaja tai muu, niin ei sun tarvitse kertoa, ketään asiakkaita sulla referenssinä on. UPM on UPM. Tai Microsoftilla tai Applella tai muuta. Mutta jos sä oot pieni toimija, niin tämmöiset isommat referenssit voi tuoda luotettavuutta, niin kuin mulla esimerkiksi mä käytän Rastor, Suomen yrittäjäopisto, Intotalo, Raahen Porvari ja Kauppakoulu. Tuonne onkin menossa huomenna. Lisäksi referenssinä Kainuun ja Rovaniemen ELY-keskus, Osuuspankki, Lähitapiola ja kymmeniä mikro- ja pienyrityksiä. Mä koitan vakuuttaa sillä, että mä en ole eilisen teidän poika, että mä oikeasti lauteilla ja tämmöiset isommat tahot käyttää mua. Ja sitten seuraavaksi, eli tuossa oikein, että ketkä on asiakkaita ja mikä on asiakkaan tarve palveluille, eli miksi asiakas ostaisi minulta, niin tavalla tai toisella, niin mulla on tässä niin kuin tavallaan tuotekärki, eli pian lyhyempiä parin tunnin valmennuksia, mutta enimmäkseen valmennukset on puolen päivän tai koko päivän mittaisia, vuorovaikutteisia, uskallan haastaa yrittäjiä, myyjiä, kehittää toimintaa. Moni valittaa sen takia, että on tuskastelu liikevaihdon ja myynnin kanssa. Ja se ei näykään ihan kokonaan tämä muuten. Mun pitää pikkusen siirtää tekstiä, tuo ei näy ihan. Valmentava tietää, että potkin vahvasti perseelle laittamaan toimeksi. Ja sitten siellä on, että Juha Ahola, Vauhtipyörä Ahola Oy, vauhdittamassa menestykseen. Pikku slogani loppuu. Niin tavallaan tämä rakenne, että se on niinku looginen, sä pystyt vetämään sen, kun joku sanoo, että hei, 30 sekunnin hissipuhe, lähdetään tästä liikkeelle. Niin sä et ole sillä, että mä en nyt ole valmistautunut, niin sulla on 20 sekuntia mennyt, kun sä änkytät, että et ole valmistautunut. Ja tämä on tosi tärkeä tämä hissipuheen merkitys, kun tuolla tulee vastaan, joku kysyy tämmöinen CityMarket-kauppias, että hei, sulla oli joku mielenkiintoinen tuote, mikä se oli? Niin se lähtee kuin apteekin hyllyltä. Huippumyyjät käyttää paljon sloganeita ja samantyyppisiä niin kuin, tavallaan niin kuin se hissipuhe. Siellä on paljon semmoista, niin kuin, se toistaa sitä samaa puhetta. Niin tämän tyyppisesti olisi ajatus tuossa, mun pitää pikkusen tätä korjata tuonne materiaaliin, se muuttuu teilläkin sitten, niin rakentaa tämä hissipuhe. Että sulla on esittää puhe. Jos se on vasta alkava idea, niin sun kannattaa kertoa, meillä on tämmöinen idea ja näin päin pois.
tästä käy aika lailla selville, mitä mä teen ja kenen kanssa mä teen. Nyt mulla ei ollut valmennus tuo, vaan se oli tuommoinen tunnin puheenvuoro, ja tämä on enemmän niin kuin valmennustyyppinen tämä tilanne. Niin mutta tähän me palataan kotvan päästä, mutta ennen sitä niin lähdetään käymään nyt näitä pohittavia juttuja läpi. Niin nyt ei mennä ihan kohta kohdalta, vaan lähdetään tästä liikkeelle, kellä on ensimmäisenä, niin jos vaikka pari kolme tärkeää nostua teet, että semmoinen minuutin kahden haitariin per nenä, maks 2 minuuttia, mä otan vähän aikaakin, koska meillä on aikaa rajallinen määrä, että maksimissaan 2 minuuttia per nenä, niin tee pari kolme tärkeää nostua, mitä sait tuolta itselle hyödyksiä, mitkä haluat jakaa muille, että mitä muistiinpanoja, jos tässä oli joitakin, jotka oli enemmän niin kuin viihtymässä ja oppimassa ja näin, niin ei ole pakko sitten jakaa, mutta kellä oli ensimmäisenä täällä, kuka haluaa aloittaa sitä? Sulla oli ainakin tuote, eikö ollutkin? Minulle. Sulla? Ei, minulla ei ole. Eikö sä olit kanssa eurustelemassa, mutta teillä oli niin molemmilla, niin mä paan tästä vähän aikaa käyntiin. Niin. Aloitatko näin? Pari kolme tärkeää nostua ihan yleisesti, mitä tuli paperille ja mitä ajatuksia, mitä voit lähteä laittamaan niin kuin tuonne. No vaikka päästä, että mitä tavallaan koppeja otat kiinni ja mitä pitäisi viedä sinne käytäntöön. Yes. Ja tämä on se esimerkki, miten ei tässä. Tämä ei ole hissipuhe, vaan lähden vaan jakamaan, että mitä tarttu kiinni, kuka on sun asiakas ja huomasitko, että pitäisi olla eri asiakkaita tai muita? No mä oon 2013 vuodesta asti nyt toiminut tällä lampaanlihasektorilla. Olen silloin aloittanut toiminnan, niin mielestäni on niin kuin ainakin tämä alku on lähtenyt ihan hyvin käyntiin, että viime vuonna sain jo tunnustusta omasta tuotteestani. Ja se ehkä sitten, mitä niin kuin itselle pitäisi tehdä, niin kun yritystoimintaa aloitti, niin paljon tuli niitä versoja, niin niiden karsiminen sitten siihen, että on oikeasti vain niitä, mitkä tuottaa niin paljon, että niitä kannattaa tehdä. Että se on ehkä semmoinen kokeilen tuote ja kokeilen vähän sitä ja sitten vielä tuota. Ja sitten se, että jossain vaiheessa tajua, että hittää, mutta ne hirveästi duunia, mutta tilillä ei enää tämän enempää. Minkälainen asiakkuus on sulle niin kuin A-asiakas kannattavin, tuo parhaiten katetta? Ravintola-asiakkaat, koska siellä tulee volyymi. No niin, eli siellä sitten säästyy aikaa. Niin, oliko sen tyyppinen asiakas, jonka annoi sinulle pari liidiä, niin sen kaltaisia ravintoloita? Joo, siis varmaan. Tämän kaltaisia siis? Niin, joo. Niin varmaan sen ravintola-asiakkaat. Ja sitten toinen asiakas on kuluttajat, että se on taas sitten, kun jos mittaa sitä aikaa, mikä on minulle arvokasta, niin sen kuluttajan kanssa käytät paljon aikaa versus siihen katteeseen, kun sitten taas isomman volyymin ostajan kanssa sinä käytät paljon vähemmän aikaa siihen, mitä sinä sitten sieltä saat niin kuin niitä euroja. Joo. All right. Onko jotakin semmoista, mitä voit supistaa tai poistaa, mikä lisää sun katetta? Varmasti, mutta nyt en osaa sanoa sitä. Nyt ei tule vielä. ja mikä on sun tömäkkä lupaus asiakkaalle? Vielä viimeinen kysymys. Eettisesti tuotettua antibioottivapaata lihaa tai muusta. Joo. No niin, kiitoksia. Otetaanko me erikseen? Meillä on eri rotuset lampaat. Teillä on, no niin. Anna tulla. No minun asiakkaat, ne on yksityisasiakkaita ja semmoisia vähän, voi sanoa, että vanhempien ihmisiä, kun kotiin kuljetus on lihalle. Ja. Sitten näitä kuluja voisi karsia, kun investoivi ensin itse tehdä enempiä. Ei tarvitsisi ostopalveluna ottaa kaikkea, niin siinä on se sitten. Kuinka isoja määriä ne ostaa kerralla? Ei, se on kuin puolikas tai kokonainen tarjota. No mitä se maksaa suunnilleen? Semmoinen 120 on puolikas kaikkeesti. Joo. No niin. Kokonainen 200. No se on sen, niin. Vähän yli 2,5 vuotta. Niin, eli ei saa etua, että ostaa kokonaan. Ei. Tähän on joku, joo, no on se pari euroa kiloa pienemmistä. Mm. Joo, on.
Joo. Kyllä. Meillä sillä tavalla ehkä keskenämme eroaa tuotteet, koska nämä taas sitten niin periaatteessa niin paloja lampaasta, että me ei kuulikaa tätä koonaa. Siellä on myös sitä hienopalottelua. Sitten, on sinänsä vähän erilainen toiminta. Ja sitten mulla on Suomessa on oma tuoti, missä myydään sitä lihaa, ja sitten Kajanissa ja Oulussa on sitten sen lisäksi Karsiassa asiakasryhmät, että vaikka sitten meidän tiloilla ei ole kuin 60 kilometriä välimatkaa, mutta meillä on hyvin eri paikassa asiakkaat sitten. Teillä on eri segmentit. Ei törmätä. Niin, ei törmätä toiseen. Joo, onko jotakin kehittämiseen, niin mitä voisi lisätä tai poistaa tai supistaa, korostaa? No tyyliin on nettisivut käynyt mielestäni näissä olisi niin lehtimainonta mennyt niin kalliiksi, niin siinä olisi ollut missä. Joo. Jes. No niin. Niin, se noin. Joo, mennäänpä eteenpäin. Kumpa selväs? Sä olit ainakin siellä mullekin myymässä tuotteita. No niin. Elikkä minä olen Pyykkösen Tanja ja yritys on Kalevala Experience, Tunne tytöt. Ja me tuotetaan erilaisia ohjelmapalveluja, virkistysohjelmia, turvehoidot, turvetutuksi esittelyt. Sitten luonnon yrttejä kasvataan tuolla Kuumussa. Ja niitä sitten tuotteistan eteenpäin. Elikkä nyt on tämmöinen puhdistava ja virkistävä kuuri, 3 päivän puhdistuskuuri. Elikkä tämä poistaa nestettä elimistöstä ja virkistää ja puistaa kehoa. Ja on 3 päivän puhdistuskuuri. Ja tätä on nyt testattu ja asiakkaat on tästä tykännyt ja se on toiminut sitten tämä puhdistuskuuri. Tätä nyt yritän eteenpäin mainostaa ja viedä markkinoille. Ja tämä kasvatetaan siellä puhtaan luonnon keskellä Kuumussa. Ja sieltä sitten löytyy myös majoitusta, jossa järjestän tämmöisiä parisuhde hemmottelupaketteja sitten, jossa on turvehierontaa, turvehoitoa, turvesaunaa ja sitten saavat viettää laatuaikaa siellä mökillä ja juoda tätä puhdistavaa teetä ja tämmöistä. Ja tosiaankin siellä kasvata niitä yrttejä ja on niinku opiskellut syvällisemmin tähän yrttien maailmaan ja tuotteista näitä sitten. Ja toinen on sitten tämmöinen puhdistava yrtti, jotta kylpy, jota kans nyt on lähtenyt sitten markkinoille menemään ja ollut tuotetestauksessa. Joo. Oliko joku idea tuossa koko aamupäivä ja tämä, mitä on ollut, niin joku tältä päivältä joku idea, minkä sä lyöt käytäntöön, että tätä pitää kehittää? Hinnoittaa. No niin. Ja sitten tuo tuotepakkaus on se, mihin minä haluan niinku ideoida siihen. Joo. Voisiko siinä olla kato 2 versiota? Sä toiseen panostat enemmän ja sitten tuo niin sanottu halapisversio, se kalliimpi versio, niin siinä on parempi paketti ja vähän paremmat raaka-aineet. Kyllähän me tiedetään, että nimeltä mainitsemattomilla kahvitehtaillakin on löyty samasta paikasta erilaisiin pusseihin tavaraa meitä. Ne maistuu eriltä. No joo, sitä voit miettiä, että miten sen, niin kuin, sen upgradeauksen teet siinä tuotteistuksessa. Mennäänkö sitten tänne? Mä oon Kauppisen Raija ja tunnetaan Kainuussa tämmöinen Kainuun Country Foods. Ja sitten tällä hetkellä mä toisella jalalla on Kiuruvedellä johtuen, että siellä on tyhjä juustoa, johtuen, että tämä en yrittäjä Jutti Forssa, vähän lähemmäksi markkinoita. Mulla on siellä kutunmaito raaka-aineena ja sitten sanotaan, että johtuen ympäristötekijöistä, niin Kontiomäen juustolla on kiinni syystä, että se on niin sienillä täytetty. Johtuen, että siellä on myöskin ilmassa paljon sieniä. Mä joudun vaihtamaan sitten paikkaa. Kyyttömaito on ollut se, mitä mä oon 7 vuotta jalostanut ja sen mä hankin tästä koululta. Nyt on pikkusen pitempi matka, kun mä haen sen täältä ja vien sen sinne. Mutta autossa on hyvä aikaa ajatella.
Ja sitten mut tunnetaan myöskin siitä, että 2011 mä kehitin ajatuksella, että nuoriso oli tämä mitä mä teen, on munajuusto ja se on vanha resepti. Ja että nuoriso pitää saada syömään ja mikä se tuote on, niin silloin tuli burgeri mieleen. Ja nyt tämä pihvi, joka syödään burgerissa, on se juusto. Eli siinä ei ole ihan ollenkaan. Miten mä nyt olen erikoistunut, niin se on niin kuin lihaa syömättömille henkilöille. Se ei ole vegee ruokaa, koska se on eläintäräinen. Mutta ne, jotka syö lakto-ovo ja niin edelleen, niin voivat syödä tätä sitten. No. Ja paljon on töitä tehnyt ja vielä enemmän on edessä. Kokemusta on puserossa. Onko tältä päivältä joku ajatus, mikä on niin kuin semmoinen hyvä heräte oli itselle tai minkä saat nyt sitten työstettäväksi ja kehitettäväksi? Kyllä tuota kehityksen mä teen itse, koska mä oon sen koulutuksen käynyt toki isoissa asioissa kysyn viisaita. Mutta markkinointi, mä sanoisin näin, että kun sä teet itse kaikki, niin sun ei enää riitä niin kuin paukkuja lähteä markkinoimaan. Kyllä mä myyn. Joo. Mut sit se markkinointi. Markkinointin viestintä on semmoinen. Joo. Hyvä. Kerroko minä? Jos nää ensin myös säästästi. No niin. Eli me valmistamme, myymme tämmöisiä Sotkamon lihakala- ja ristasäilykkeitä. Meidän asiakasryhmä on sanotaan tämmöiset yli 50-vuotiaat maaseudun asukkaat, ruokapalvelujen tuottajat, päivittäistavarakaupat, digiliikamyynti ja autot. Ja nyt sit mitä meidän pitäisi, mitä me lähdettiin tältä päivältä hakemaan, niin meidän pitäisi tähän tuotekehitykseen panostaa pikkusen nuo etiketit ja purkit on. No purkki on purkkina aina, mutta etiketit on tuolta 80-luvulta varmaan kasarimeininkiä. Niin pikkusen ehkä semmoista staarilausta, että oltaisiin saatu täältä siihen ideoita. Nyt meiltä puuttuu kaiken maailman myyntiesitteet. Meidän idea on nyt panostaa tukkumyyntiin. Ja tukkumyyntiä on hankala mennä aina vaan tämä purkki kädessä tekemään, että esitteitä, mitä laitetaan sähköpostitse ja muuten, niin siihen. Ja se henkilökin on vielä haussa. Se lähti pois, joka minä olisin. Ja myyntiprosesseinahan meillä on tosiaan pääsääntöisesti torimyynti, mutta sitten on myös nämä tukkumyynti, joita pitäisi nyt lisäksi. Tuossa tämäkkä lupaus keksittiin justiinsa, että Suomesta kotoisin ja sisältö selvillä, kun itse tehdään. No niin. Mutta se on tärkeää. Ja sitten tavallaan se, mihin viittasitkin tuossa, että kuitenkin se tuo tuotteen takana, niin te olette se juttu, eikö? Ja se, niin. Ja se niin kuin, että kun omalla naamalla tulee esille, että ihmiset ei välitä, kuinka paljon tiedät, ennen kuin tietää, kuinka paljon välität. Ja se persona myy. Ja sen takia pitäisi saada se oma naama esille ja kertoa siitä, että kun tuokin tömäkkä luppaus, niin kertoa se, että mistä siinä on kyse? Se vaan se minun naama ei ole monestikaan myymässä, kun se on siellä tuotannossa. Se on siellä on 6-7 kivikyllä myyntiauto ja ne kaikki on erinäköisiä kyllä sitten, että ne naamat siellä myy ja sitten nämä paikalliset kauppiat, ketkä myy. K-marketit, K-ketjun kannun kaupoissa on, niin sitten S-ketjusta löytyy ja sieltäkin Eastonista nämä löytyy kyllä nämä purkit. Ne pääsi sinne asti kuitenkin. Nyt vähän lisää sitten jotakin kerrosta. Joo. Tuotekehittelyä tehdään, käy vaan koko ajan mietitään, että mitä on kokeiltu, vaikka mitä. Niinpä. niin. Joo. Kun se on yhden miehen takana, niin se on aika viiveellistä touhua, että kun koko ajan pitää tehdä. Ja sitten tämä on ehkä minun pääprosessi, mutta siinä on sitten muitakin asioita, että me itse ajaa niitä Kivikylä-autoja sen lisäksi vielä sitten, että tämä ei ole niin kuin 5 päivää viikossa mun työ vielä myyntimies puuttuu. Hyvä tukku myyjä puuttuu. Joo. Kumppaneiden hakeminen on tärkeää, että sä et myyntiä. Töitä ostaa liian. Musta helppo on hyvä, kun tilaukset on pöydässä. Tehdä. Näin. Se, missä sulla olisi hyvä myyntimies, niin tässä olisi. Ja niin edelleen. Tässä on semmoinen.
Joo, näin se on. Se on mukava ottaa vastaanottaa tilauksia ja sitten jos tietää, niin että se on tasainen määrä, niin pystyy valmistautumaan, mutta sitten kun ne muuttuu tilanteet. Mennään tähän. Teillä oli kans siinä vähän tunnilla idea, niin jakakaa. Sanotko se sinä vai minä? Niin, no meillä on tuolla kehitelty, vuoden päivät on tässä vähän kehitelty hankkeen kanssa, niin tuota, omasta tilamaidosta jäätelöä. Ja meillä on luomumaito, toki luomujäätelö silloin, mutta tuota, näyttää vähän siltä, että Suomen maassa jää niin kuin kotimaista jäätelöä, että saataisiin panna luomu ja kotimaisuus samaan tuotteeseen, mutta näyttää, että tuota, Suomen maassa ei maitoja ole tässä luomua kotimaista, että se voi olla. Mutta meillä on niin kuin, tuota, ihan tämmöistä oikeastaan niin kuin asiakkaina ravintolat, on ajateltu ravintolat, kahvilat, tuommoiset ruokapaikat. Että tota, ja toki sitten toisena on ne kuluttajat, mutta tämmöistä nyt on mietitty, mutta tota, se on niin alkuvaiheessa, että kun saadaan sitä tuotetta kehiteltyä. Ja oikeastaan niin kuin ihan semmoista, että siellä ei olisi hirveänä niin kuin makuja alkuvaiheessa, että olisi ne perusmaut ja sitten olisi muutamat sesonkimaut, että sen mukaan sitten ja ruvettaisiin tosissaan, että ne olisi niin kuin semmoista, että mielyhtymä tulisi suomalainen maaseutu. Kun sä maistat sitä, niin siellä on maaseutu maistuu. No mitä herätettä tästä tämän päivän minun ja muiden osioista, niin onko täältä tullut jotakin semmoista, mistä tuota, mikä aiheuttaa sopivasti niin kuin värinää, että on pakko miettiä tota, jopa vähän loukkaa nykyistä maailmankuvaa, niin parhaimmillaan se. Se on tämä nuori ääni. No siis kyllähän tuosta on niinku saanut, tai niinku paljon pyörii vielä niinku pääsit, jos on nyt paperilla niitä, mutta silleen, niinku, että justiinsa, että mikä on se ihanne asiakas ja mitä niinku halutaan luvata sille asiakkaalle arvomaailmaa, mitä niinku niin. Hei, saanko kysyä, että missä teidän tila on? Maalassa. Joo. Eikö kyllä kaikki? Joo. Joo, eli siinä on Oulu kuitenkin lähellä ja sitten tota, toki Oulun ympäristössäkin on näitä tilajäätelöjä, samoin täällähän on kans, mutta tota, tarkoitushan on tosissaan, että me yritettäisiin sitä luomua. Ja niin onko se jymy vai mitä se jymy on siellä eteen. Turusta vai? Joo, se on siellä. Joo. Sehän on, sillähän on valtavat markkinat, mutta jotenkin siis sillä lailla, että sehän on ihan ulkomaillekin mennyt jymy. Mutta tuota, tällä haetaan vähän niin kuin sitä, että no, toki jymylläkin on jonkunlaiset kasvot, mutta että niin kuin ihan se on niin. Ja sitten tässä voisi ajatella, että käyttää tähän sitten sitä esimerkiksi Instaa, eli sieltä löytyisi Instasta sitten kuvia näistä meidän tilan tapahtumista, mitä tilalla tapahtuu. Joo. Hyvä, joo, siinä on niin kuin ne, joilla on vielä enemmän niin kuin tavallaan alkuvaiheena tämä ideointi, niin täytyy miettiä nimenomaan se. Myytävä tuote on aika lailla jo valtaosalla selvillä, että mikä se nyt olisi ajatus siitä, että tämä tuote, mutta se, että kuka se oikea ostaja on, kannattaako ne myyä jälleenmyyjille vai suoraan kuluttajille, mitä kanavaa me tavoitetaan ne, ja sitten ne asiakkaan ostomotiivit. Eli tuota, täältä, ja se, että uskalletaan tehdä joku tömäkkä luppaus, koska se herättää sen mielenkiinnon, uskaltaa tehdä luppauksen. Että oikeastaan tässä ennen kuin mennään siihen hissipuheeseen, niin otan niin kuin alustavat loppusanat niin siitä, että tuota niin, tämmöinen viime vuosisadan parhaaksi johtajaksi koko maailmassa valittu Jack Welch sanoi niin kuin johtajan kolme tärkeintä taitoa, ja ne pätee yrittäjälle yhtä lailla. Kolmanneksi tärkein taito on kyky vaikuttaa. Eli sosiaaliset taidot, myyntitaidot, miten sä pystyt vaikuttamaan toisten ihmisten päätöksiin ja muihin, että sä saat ihmisiä mukaan omaan juttuun, sä saat myytyä tuotteen. Kolmanneksi tärkein taito,
kyky vaikuttaa. Vielä tärkeämpi, kakkonen, kyky luua suhteita, suhteet ajaa myyntitaitojen ohi. Jos sulla on suoraan suhteet kunnossa, niin sä pääset ravintolaan jonon ohi ja saat syödä tyyliin maksutta ja näin päin pois. Eli silloin kun sulla on suhteet kunnossa, sä menet ohituskaistaa työpaikkoihin ja muihin. Mutta kaikkein tärkein taito, jota Wells vertaa jopa niin kuin nuottikorvan kaltaiseen harvinaisuuteen, on kyky laittaa toimeksi. Ja se on juuri se, että nyt me on saatu paperille muutamia juttuja, jokainen itselle ehkä tärkeitä juttuja, niin nyt täytyisi olla sitä rohkeutta laittaa toimeksi, tehdä jotakin toimenpidettä. Jos siellä oli, jos koet, että on tarvetta tehdä jotakin, niin laitat heti toimeksi jonkun jutun. Jos se ei onnistu se toimenpide, so what, sitten tehdään uusia päätöksiä. Mutta silloin kun tehdään päätöksiä, niin pahinta on se, että jäädään vaan jähnäämään ja ihmetellään vuosikausia, että eipä tämä etene tästä itsestään. Että semmoiset ihmiset, jotka onnistuu asioissa, niin uskaltaa tehdä päätöksiä ja pysyä päätösten takana. Niin mä kannustan siihen, että nyt rohkeasti toimenpiteitä kohti. Se on niin kuin se tie eteenpäin, että uskaltaa tehdä, ottaa askeleita ja varsinkin se, että tässä oli tätä testihengessä, niin se, että uskallat messuille ja muualle lähteä tuotteita, jos on tämmöisiä syötäviä tuotteita, niin maistattaa tuotteita, mennä K-kauppaan, kauppiaille paiskata kättä, saanko tulla ensi viikolla esittelemään näitä tuotteita tänne asiakkaille, rohkeasti niin kuin hakemaan kokemuksia, että mitä asiakkaat sanoo, onko tälle tuotteelle, ja monethan on sillä tavalla niin kuin mielellään, kun sä kysyt, että mulla olisi tämmöinen tuote, teilläkin on tämä jäätelöjuttu, että niin ravintoloitsija sanoo sitten, että joo, tämä on kyllä tosi hyvä, että kun sä sanot, että tuotte alkuvaiheella. Mitä jos sä löyt aiesopimuksen enää, että passaako, että sitouduttiin 400 kiloa kuukaudessa tätä. Niin katso, että meneekö murot uikkareihin vai onko se, että joo. Jos te tuotteen saatte markkinoille 1.1.2019, niin lähdetään tällä aiesopimuksella liikkeelle. Että tavallaan niin kuin varokaa vähän semmoista niin kuin sitaatensa nuoleskelupuhetta. Uskaltakaa ehdottaa, että okei, jos sä tykkäsit tästä, niin passaako, että tehdään sopimus, että heti kun ensimmäinen erä on valmis, niin 100 kiloa saan toimittaa sulle. Jos sen jälkeen sanoo, että passaa, niin sitten on hyvä juttu. Eli uskaltakaa vähän haastaakin niitä, joilta kysytte mielipiteitä, että onko se valmis ostamaan. Me ollaan helposti, me sanotaan, että olisi hyvä idea, kun turvavyö saisi autossa tehtyä tämmöiseksi ja tämmöiseksi. Ja sitten kun se tuodaan tarjolle, niin kuinka moni esimerkiksi malamis maksaa oikeasti luomulihasta tuplahinnan ravintolassa. Siellä on paljon näitä henkilöitä, jotka mielestään, heillä on vahvat arvot, mä nyt vähän raflaan, mutta on vahvat arvot, mutta sitten kun se pitäisi hintalapussa maksaa, niin ne vahvat arvot yhtäkkiä katuakin ja ostetaan se halvempi. Ne kannattaa haastaa ihmisiä siitä, että onko se valmis tekemään sen oston, että jee, että tämä on kyllä mahtavaa, että tämmöistä lähiruokaa, mutta mä otan tuosta vierestä tuon, niin kuin tiedätte, että oho, tuossa on tuo puolta halvempi ja Taimaassa tuotettu liha, niin otetaanpa se tästä. Niin rohjetaanpa haastaa, se on sotka. Mitäs ne asiakkaat ajattelee, kun tämmöinen 6 euron purkki on siinä 90 sentin tonnikalapurkin vieressä? Niin. Se on väärässä paikassa kaupassa tämä purkki. Sekin on. Tämä on sitten eri kohta. Ja sitten sitä pitäisi saada niitä tarinoita liikkeelle, että se tavallaan on, niin kuin, että on pakko päästä käsiksi tuohon tuotteeseen. Mutta siinä olisi ehkä tällä hetkellä niin kuin tavallaan tähän tämmöinen mentaalinen päätös ja sitten katsotaan vielä se hissipuheen juttu kaikille vähän eteenpäin. Niin kiitos tässä vaiheessa tästä näin. Ja kiitos Heikille. Heikin työstä tässä on tärkeää työtä tehty ja saatu jaettua materiaaleja muillekin. Yes.